No nyt toimii. No niin, Okei, jatketaan. Pahoittelut. Arvoisa puhemies, arvoisat kollegat, te, jotka luulette, että maailma paranee kieltämällä sanoja ja leimaamalla mielipiteet rikollisiksi, kuunnelkaapa tätä hiljaisuutta. Se on täynnä keskisormia. Se ei ole vihapuhetta. Se on aitoa puhetta vihaisilta suomalaisilta, kansalta, joka kokee, että sen johtajat ovat heidät pettäneet. Te vaaditte vastuullisuutta samalla, kun luovutatte Suomen omaisuuden, metsät, maat ja yritykset vieraiden valtioiden omistukseen ja tuotte tänne muukalaisia maan ääristä elämään suomalaisten kustannuksella. Puhutaan ihmisoikeuksista, mutta missä ovat suomalaisten oikeudet? Niin kauan kuin nämä teidän ihmisoikeutenne polkevat Suomen kansan oikeuksia, ne ovat vääryyden asialla ja pahuuden edistäjiä ja syyllisiä tulevienkin suomalaisten sukupolvien edessä olette te itse. Te aliarvioitte ihmisen älyä. Te osoitatte ylemmenneen tunteenne ja halveksitte tavallisten suomalaisten tunteita. Te olette ajaneet Suomen suohon, ulkoistaneet työpaikat Kiinaan ja Intiaan, tuoneet halvat duunarit Virosta ja laittaneet suomalaiset maksamaan Kreikan velat. Te vieläpä syyllistätte nämä maahan polkemanne ihmiset siitä, että te olette kohdelleet heitä väärin. Ja teidän lääkkeenne on nollatoleranssi ja sensuuri. Arvoisa puhemies, valheilla, hyssyttelyllä ja uhkailulla yritetään pakottaa kansalaiset nielemään karvas monikulttuurilääke, joka sekä maistuu pahalle että on myrkkyä. Se myrkyttää totuuden, se myrkyttää oikeudenmukaisuuden, se myrkyttää demokratian ja se tuhoaa yhteiskuntarauhan. Ihmiset joutuvat päivittäin kohtaamaan maahanmuuton aiheuttamia ongelmia omassa elämässään, samalla kun valtiojohto hymyilee imelästi ja sanoo, että tämä on meille vain rikkautta. Kuka voi oikeasti luulla, että sensuuri lakaisee kärjistyvät asenteet maton alle? Miten tyhminä te omia äänestäjienne oikein pidätte? Ja mikä vielä murheellisempi kysymys, miten halpa tämä maa teille on? Te olette häpäisseet Suomineidon ja sen päälle tuoneet tänne rehellisten suomalaisten kustannuksella eläviä muukalaisia, joista osa syyllistyy suureen osaan maamme raiskausrikoksista ja suunta on pahenemaan päin. Sen toteamiseksi ei tarvitse kuin vilkaista Ruotsiin ja Norjaan, jotka ovat ehtineet painua meitäkin syvemmälle suohon. Tapanilan joukkorikastus on tuorein esimerkki väärästä maahanmuuttopolitiikasta, johon te olette syyllisiä. Arvoisa puhemies, vihapuhehysterialla on saatu aikaan se, että viranomaiset vaikenevat. Briteissä raiskattiin 1400 lasta, kun poliisit olivat hiljaa rasismisyytteiden pelossa. Tuoreen uutisen mukaan Oxfordissa on ilmennyt samankaltainen tapaus. Tämä jos jokin on sairasta. Ja sinä, äläkä vetäydy vastuusta. Juuri sinä, suvaitsematon suvaitsija, olet pilaamassa tätä maailmaa ja tämän maailman. Samalla kun huulillasi on moraalisen petoksen voitelemia yleviä puheita ihmisoikeuksista. Arvoisa puhemies, jatkaisin puhettani vielä hetken seuraavassa puheenvuorossa. Joo, what's up, Leveli katsoja. Uusi päivä, uusi mahdollisuus. Te tiedätte, mikä homman nimi on. Ja pahoittelut siitä alusta, mutta kuten meidän vieras James Hirvisaari on sanonut, että kuunnelkaa tätä hiljaisuutta. Joo, siellä oli vaan X-Splitistä oli hävinnyt mikki, en mä tiedä mikä siihen oli tullut. Mutta anna mä esittelen meidän tota vieraan ennen kaikkea. Joo. Täällä näin. Mä lunttaan vähän tästä meidän omasta descriptionissa, että vieraana on James Hirvisaari, Helsingin yliopiston dogmatiikka, kansanedustaja 2011-2015, kansanedustaja avustaja, eduskuntaryhmän sihteeri, metafyysiikka, apologeetta, demagogia, vapaa herra. Tervetuloa tänne paikan päälle. Kiitos paljon. Tämä on extreme kokemus. Todellakin. Joo, tämä on aina tässä, kun vähän livenä tehdään, niin sattuu kaikenlaista välillä.
yhdessä alussa meillä katkesi aina striimi randomisti, ja, mutta niistä ollaan nyt niistä enää. Ollaan onneksi on enää toivoa tämä äänijuttu välillä. Kyllä. Joo, ja sanokaa, jos meidän vieras ääni ei kuulu hyvin. Mä uskon, että se kuuluu nyt hyvin. Joo, mä fiksasin viime lähetyksessä niitä ääniä kuntoon. Nyt joo. Pitäisi olla hyvät. Joo, ei, mutta mä oon tosi mielenkiinnolla, odotan sun kanssa puhumista ainakin, koska mä vähän tehnyt taustatutkimusta ja muutenkin mä oon kuunnellut sun juttuja jo joitakin vuosia ja on tässä nyt 10 vuotta melkein, että siistiä, että oot tässä paikan päällä. Ja tuossa vähän ennen lähetystä juteltiin kaikenlaista ja vähän myös sitäkin, että sanoin, että on asioita, mistä mäkin olen kiinnostunut tietämään vähän lisää muustakin kuin myös politiikasta. Et päästään vielä niihinkin aiheisiin, mutta ihan ennen kaikkea, mitä sulle kuuluu nytten 2021? Nyt kuuluu oikein hyvää. Elämä on aivan mallillaan ja yllätyksiä täynnä. Jokainen viikko on aivan uskomaton. Ano Turtiaisen avustajana ja eduskunta-avustajana, ja mähän olen ollut 5 vuotta eläkkeellä jo, kohta 6 vuotta, niin sitten viime kesänä sitten tuli tämmöinen uusi polku, että takaisin eduskuntaan, mutta ei kansanedustajana, vaan näissä muissa avustushommissa. Ja tämä on hyvin, hyvin mielenkiintoista elämää tällä hetkellä. Oletko huomannut mitään siitä ajasta, kun sä olit sitten viimeksi tuolla eduskunnassa, nyt kun sä taas palasit sinne takaisin? Onko nyt asiat paljonkin muuttunut siellä? Mun mielestä ei. Se on aika paljon samanlaista teatteria kuin silloinkin. Mitä sä tarkoitat tuolla teatterilla? No, se on aika laaja homma, että kun hallitus jyrää ja sitten muut vikisee. Hallituspuolueet jyrää, puoluekurit jyrää. Vastoin mun mielestä koko perustuslakia, ja siellä on niin paljon, ja silloin kun on televisiot paikalla, niin silloin ihmiset on siellä innoissaan ja haluavat olla nähdyiksi, mutta sitten kun ei ole televisioita, niin sitten lähdetään luikkimaan pois. Mä nyt siellä sanoin, että siellä pitäisi olla koko aika paikalla, kyllähän siellä työhuoneesta pystyy seuraamaan sitä lähetystä, mutta tietenkin se on ihan luonnollista, että poliitikko haluaa näkyä. Mutta mä haluan niinku nyt ihan alusta lähteä, mistä sä tuut alun perin ja kuka sä oot ja mitä kaikkea sä oot tehnyt sun elämässä ja niinku, ettei vaan pelkkää politiikkaa. Joo, 60 on mittarissa nyt, 60V. Ja synnyin tuolla täällä lähellä, silloinen Helsingin maalaiskunta, Rekola, Asola, nykyistä Vantaata. Ja siellä elin hyvinkin pitkään, sitten koulut kaikki siellä. Ja sitten, no tästä voisi kauheasti puhua, että mitä mä oon suunnitellut elämässäni, mutta mä sitten ajauduin rautatieuralle ja pikkupoikien silloiseen unelma-ammattiin, eli veturin kuljettajaksi. Pidän sitä edelleen arvossa. Mä olen edelleenkin veturin kuljettaja, joka on kerran veturin kuljettaja. Se on aina veturin kuljettaja, kollega. Kollegoille terveisiä. On hieno ammatti kyllä. Ja siinä meni sitten 30 vuotta. Mitä siinä nyt menikään sitten? Että en mä muulla oikeastaan töissä ollutkaan. Koko elämäni oli siellä työelämän. Olin siellä rautateillä ajelemassa junia. Ja viimeisen junan ajoin sitten maaliskuussa 2011. Oletko ajanut ikinä sellaista hiilijunaa? Ei, mä oon ollut kyydissä, en ole semmoista hyrijunaa. Vitsi, sellaista olisi siisti nähdä joskus. Kallio läpi, tchu. Ja se olisi junarata. Joo, se on kyllä. Kaikki junat on hienoja. Se on kyllä. Joo, kyllä. Mulla on yksi kysymys junasta, koska meillä on meidän juontaja Jedi oli täällä näin, niin kun se on konnari. No. Se on puhunut paljon näistä, että kun tehdään itsemurhia junaraitella, niin sä oot varmasti veturinkuljettaja nähnyt niitä. Kuin yleisiä ne on ja tuleeko siitä isot traumat? Ne on erittäin yleisiä, mutta siis ne on hyvin yleisiä. Niitähän kai keskimäärin kerran viikossa tapahtuu. En mä tiedä, onko ne kaikki niin kuin tahallisia, mutta siis tämmöisiä menehtyy. Muistaakseni, en mä tiedä tällä hetkellä niitä tilastoita, mutta aikoinaan niitä oli noin kerran 50 vuodessa ehkä. No. Mutta mun kohdalle ei ole sattunut sellaista. Oho. Ja joitakin meitä on,
joille ei ole sitä sattunut. Joillekin on sattunut useita. Ja sitten mulla on kyllä läheltä piti tapauksia, aivan hurjia tapauksia, noin 10 kappaletta, mutta se on aivan niin kuin hiuksen hienosti ohi. Oletko sä pystynyt pelastamaan mitään henkeä? On, niin, on niin. Jollakin hätäjarrutuksilla muutaman kerran ihan selkeästi on pystynyt perustamaan. Ja sitten kyllä muutama ekstriikokemuskin liittyy. Yksi juna, sitten tavarajuna mulla kaatui kerran, onneksi veturi ei kaatunut. Ja sitten yhden kerran menin eräistä syistä niin puskurista läpi junalla, mutta siinäkään ei sitten sen kummempaa, mutta nekin oli tavarajunia, mutta tämä on erittäin mielenkiintoinen työ, on kyllä kaiken kaikkiaan. Se on ainoastaan siinä, että se on kivaa ja hienoa silloin, kun ei väsytä, mutta valitettavasti aika usein väsyttää ja väsytti, koska ne työajat on sellaisia. Ja sitten viimeisen junan ajoin tosiaan 2011 maaliskuussa ennen eduskuntavaaleja ja sitten siitä eduskuntaan 4 vuodeksi ja sieltä pehmeä laskeutuminen eläkkeelle, siis rautatieeläkkeelle suoraan sitten siitä ihan sopivasti 55-vuotiaana. Silloin oli vielä eläkeikä. Mistä sä sait idean lähteä niin kuin eduskuntavaaleihin? Se oli varmaan siitä, että mä kiinnostuin aikoinaan maahanmuuttopolitiikasta. 2000-luvun alussa. Ihan sattumalta luin jotain Suomen Sisun ohjelmaa, periaateohjelmaa silloin aikoinaan. Mikä tämä Suomen Sisu on, kun mä aina kuulen vain jotain negatiivisia juttuja, jos mä juttelen kuin taiteilijakavereiden kanssa. Se on ollut kai aikoinaan niin kuin Suomalaisuuden liiton nuorisojärjestö, mutta siellä oli sitten, en tiedä tarkkaan niitä juttuja. Että miksi sieltä olisi kiva saada joku tietysti tänne vieraaksi. Meitä oli aika monta Suomen Sisun perussuomalaista ehdokasta aikoinaan, Jussi Halla-aho. Joo, muistat, että Persu Nuorissakin moni piti siitä, niin siksi mä oon niin kuin, että olisi kiva saada sieltä joku. Se motivoi mua politiikkaa sitten myöhemmin perussuomalaisiin noin 2005 tai 2006. Joo. Sitten mä menin sinne Asikkalassa, asuttiin, niin menin vaaleihin sinne. Eikä mulla ollut. Nyt mun pitää sanoa se, että mulla ei ole koskaan ollut semmoista suunnitelmaa, että musta tulisi politiikka. Mulla on ollut tämmöisiä tavoitteita ja sitä varten mä olen pystynyt olemaan täysin oma itseni. Mä en ole alistunut mihinkään juttuihin. Nykyään helposti. Pitääkö siellä alistua johonkin juttuihin? No ei esimerkiksi sananvapautta. No onhan tässä nähty, että harjataan helposti, jos se ei niinku käyttäydy niinku pitää jos joidenkin mielestä. Yeah. Mutta eikö ne ole vähän herrojen juttuja, noin tollaiset pitää käyttäytyä tällä lailla ja tolla lailla? Ja... Mä oon pitänyt sananvapautta niin korkeassa, tärkeänä ja sen tila tällä hetkellä on äärimmäisen huono Suomessa, että oikeuslaitos, niin kun nyt on... Siellähän on se korruptoitunut se valtakunnan syyttäjä, mikä sen nimi on. Me ollaan niin monta kertaa meidän lähetyksessä juteltu, mun mielestä se on korruptoitunut, en mä tiedä mitä muuta mä voin sanoa. Selvä, että... tässä meillä on niin moni vierat, jotka on puhunut tästä rajasta. Räsänenkin oli täällä, niin sekin puhuu, että tehtailee jotain ihan ihmettollaisia, että luulisi, sen pitäisi jahtaa mun mielestä noita poliitikkoja, mitkä ottaa käskyä ulkomailta, eikä noita, ketkä puhuu vähän niin kuin... jotain lainailee Raamattua. Mutta en mä tiedä, on tämä näköjään vähän muuttunut sen tehtävä tässä vuosien varrella. Kyllä mä oon samaa mieltä. Nimenomaan poliittisesti korruptoitunut. Ei tuskin taloudellisesti, mutta poliittisesti. Sillä on joku ideologia, jota hän vetää, ja se ei todellakaan ole samantyyppistä, mitä esimerkiksi perussuomalaiset. Esimerkiksi Sebastian Tynkkynen on tällä hetkellä taas 3. kertaa kai kiihot syytteessä. Epäillään, kun käyttänyt sananvapautta poliitikkona, kun kysymys ei ole siitä rasismista, vaan se on kysymys maahanmuuttopolitiikasta. Kun minä ajattelen itseäni, minua on syytetty, demonisoitu, dehumanisoitu sen takia, mitä mieltä minä olen maahanmuuttopolitiikasta. Enkä siitä, minä olen vahvasti kristitty ihminen. Ei voi, kaikilla ihmisillä on yhtäläinen ihmisarvo. Missään tapauksessa kristinuskoon ei sovi minkäänlainen rasismi. Ja noin luukuttaa tuolta valtamedia vaan koko aika, että rasisti, äärioikeistolainen natsi ja kaikki tämmöistä. Niin, siis mua ärsyttää toi, että sit tapahtuu oikeat viharikoksia. Kyllä. Ja sit jengi ajattelee, että noikin on taas noit, kun ei kukaan niinku välitä siitä sanasta enää. Se on niinku menettänyt arvonsa kokonaan. Mua ärsyttää se. Kyllä.
Hei Miko, joo. Kiitos lahjoituksesta ja kiitos myös SBlle. Kivaa perjantaita, peace and love. Joo, hei, mutta mä olisin kysyä, kun sä sitten päädyt kansanedustajaksi, niin mitä sä huomasit, kun sä sitten pääsit sinne itse eduskuntaan, sinne one and only place, missä tehdään ne isot päätökset? Tuliko sulle järkytyksenä jotkut asiat siellä vai oliko se asiat sille, mitä sä oletit siellä? Miten sun muistat sun ekat viikot siellä kuukauden? Mä muistan mun ensimmäisen päivän. Mä viihdyin erinomaisesti. Musta tuntui heti, että tää on mun paikka. Ei ollut yhtään silleen niin kuin pallohukassa, että mitä ihmettä. Se, että tuli valituksi silloin niin kovella äänimäärällä, niin se oli jo vähän semmoinen shokki, kun mä en ole itse asiassa oikeasti ole itse sellainen poliitikko, luonne ja supliikki tyyppi, vaan mitä nyt oletetaan poliitikon olevan, niin sitten joutui siihen koko kuvioon, niin kyllähän se oli siinä mielessä shokki, ja mä olin pitkän aikaa kesti, että mä en mennyt mihinkään haastatteluihin, enkä annoin vaan sähköpostilla noinkin niin kuin kommenttia, ja suhtauduin hyvin tylysti koko valtamediaan, kun ne suhtautui minuun ja meihin perussuomalaisiin tylysti. Aivan vääryyttä tehtiin aivan koko ajan, ja tekevät edelleenkin ja niin edelleen. No. Sulla oli siihen aikaan se puolue ilmeisesti tosi tärkeä, koska mä muistan, sä sanoit sille, että sä menit sinne, koska sä koit, että sua tarvitaan siellä. Ja sitten se mitä sulle sitten se kohujuttu, mikä tapahtui, oliko se joku... Mä en edes muista, mikä se juttu, että miksi sut erotettiin sitten? Niitä oli vuosien varrella hirveän paljon. Ne kohuthan syntyvät toimituksissa. Eihän niitä mä toki tahallani härnäsin mediaa. Mutta lähinnä Timo Soini ei ymmärtänyt mun taktiikkaa. No se ei nyt ymmärrä mitään muuta, koska se enää tietää, miten hyvä taktiikko Timo Soini on, kun sen siniset hanke kaatui kokonaan. Se oli totta, että mun mielestä teki virheen siinä. Hänen suhtautui erittäin epäluuloisesti meihin niin kuin nuiviin, jotka oltiin niin kuin maahanmuuttokriittisiä, Olli Immonen ja Juho Eerolakin ja Jussi Halla-aho ja minä sitten. Mutta mä en niin tajua, että mikä toi tollain taktiikka, että äijä hävisi puolueen nimen, äijä hävisi puolueen rahat, äijä hävisi niin ja kaikki, kukaan ei päässyt enää eduskuntaan, ja sitten nyt mä katsoin jonkun Timo Soinin uuden blogin, missä vielä kehtaa vielä jotain haukkua. Niin kuin, pitäisi olla, että jos on katolinen niin kuin mä oon, pitäisi olla vähän tietsä nöyrä ja sellainen, vähän ymmärtää, että niin kuin... Niin joo, te olette molemmat katolilaiset. Niin, se on kans katolilainen. Mä en tiedä, onko se roomalaiskatolilainen, mutta kuitenkin, että mikä uskonnon mies toi tollaan jo, että yrittää veivata kaikki niin kuin. No ainakin sillä hänellä olisi ollut suuret mahdollisuudet tulla oikeasti loppupeleissä aivan todella kunnioitetuksi, jos se olisi. Niin olisi, samoin. Koska mä olin koko aika häntä tukemassa. Hän luuli, joku oli hänet kai myrkyttänyt mieleltään, että hän piti niin kuin näitä nuivia uhkana. Aivan, mä tunnen jokaisen heistä, aivan varmasti ehdottoman lojaaleja Timo Soinille ja puolueelle. Ihan täysin. Mulla on edelleenkin, mulla on siis, vaikka en ole perussuomalaisiin puolueeseen kuulunut sen jälkeen, 2013 jälkeen, niin koko mulla on, mä niin kuin tähän puolueohjelmaan yhdyn ihan täysin. Et ei, kun verrattuna kaikkeen muihin puolueisiin, tätä mitä siellä on tätä, tällä hetkellä sosialistihallitus, niin se on jotenkin kauheita, mitä voi olla, että kyllä perussuomalaiset siinä mielessä on tärkeä puolue. Joo. Edelleenkin. Ja 1000 katsojaa. Joo, sieltä tuli yksi ääntä Jamesille. Joo, no siirrä vähän vaan mikkiä lähemmäs, ei siinä mitään. Joo, mä voin laittaa vähän. No, joo, äänitasot ei pitäisi olla nyt todella. Joo, kyllä se pitäisi olla hyvä. Jotenkin ihmisten laitteet voi olla tällä, mutta pistäkää joo yläpeukku, että ehkä päästään, että tuommoinen podcast-jaksokin trendaa niin kuin nousi kaikki. Mä kuulin sen teorian, että sä, silloin kun oli se kohujuttu, niin Junnu ei vielä tiedä siitä, mutta että sä niin kuin otit sen luodin toisen henkilön puolesta. Jotenkin tälleen mä, niin kuin se mun johtopäätös oli tästä asiasta. Joo, pitikin siitä sanoa, että niitä kohuja keskeytyi, niitä oli matkan varrella hirveästi. Mä oon pistänyt nyt ylös kaikki. No niin, nyt mä tämän haluan kuulla. Jossain vaiheessa mä julkistan ne kaikki, mitkä pitää kaikkea lehdistö nosti tämmöistä. Mutta se oli tämä tamperilainen. Itse asiassa on tärkeä sanoa tämä ensimmäinen mistä erotettiin eduskuntaryhmästä aikoinaan, kun avustaja kirjoitti erittäin hauskan satiirin.
maahanmuuttajien hihamerkeistä, että amerikkalaiselle hampurilaismerkki ja niin edelleen. Että eivät tahallaan ymmärsivät väärin, halusivat lyödä. Aina ovat vaan halunneet lyödä perussuomalaisia, ei siinä ollut minkäänlaista järkeä, ne vaan sitten niin, nosti tämmöisiä juttuja. Mutta mua niin kuin naurattaa, että miksi toi ei ole jengille niin selvää, että kun sä katsoit nyt uusintakin Marinin lähetystä, niin siinä oli 4 mikrofonia sen edessä. Iltalehti, joo, kyllä. Yle, Iltasanomat ja MTV3. Ja sitten mun mielestä, mua jotenkin huvittaa, MTV3 yrittää olla, tiedätkö, vähän niin kuin Fox News Amerikassa, että se olisi muka vastaa silleen vähän, mutta sitten se kuitenkin on meiningissä. Niin meillä on 4 uutistoimistoa täällä, mitkä tekee kaikki yhteistyötä. Ne päättää ainakin mun näkemyksen mukaan kaikki noin, niin kuin, että tänään haukutaan tota ja joo, tämä on nyt toi on kohun kohteena. Ja niin kuin, täällä on täys mediakontrolli. Se tuli mulle niin kuin niistä 4 mikistä niin selväksi. Et jos sä luet, se ei sillä ole mitään väliä mun mielestä, luet sä Iltalehteä vai Iltasanomia ja sit Iltasanomathan on CNN:n kanssa yhteistyössä ja Helsingin Sanomat, niin sen tietää kyllä, että mitä sieltä tulee. Joo, mutta tahallaan tehdään tämmöistä siis, väärinymmärrystä. Joo, mutta sehän on ihan selvää, mutta en mä... Ei ole mitään vaihtoehtoa Suomessa, niin kuin, mitään vaihtoehtomediaakaan oikein. Sit musta tuntuu, että aina kun sit tulee joku vaihtoehtomedia, niin sitten lähtee mopo keuliin ihan hulluna. Ja sit sieltä, ne antaa sellaisia vähän liian helppoja juttuja, niin kuin mitä toi valtamedia voi käyttää aseena. Mutta pitää muistaa, että tähän aikaan, oli sitä 2011-2013. Tämä hihamerkki kohu. Oliko 2012 vastaukseni? Niin, joo. Median tilanne oli kuitenkin eri, että ei ollut vielä niin paljon vaihtoehtomedioita nyt, mitä on niin, tällä nyt hetkellä. On, joo. Joo. Mut siis kysymys on siitä, että mut erotettiin eduskuntaryhmästä sen takia. Siis sun avustaja jonkun. Että mä en erottanut avustajaani. Miksi mä olisin erottanut loistavan avustajan sen takia, että valtamedia toimii väärin. No, mutta miksi puolue ei tue tuollaisissa asioissa? No, kun epäluulo oli kova. Ei, koskaan Timo Soini ei tykännyt musta jostain syystä, niin kuin ei muistakaan. Ai niin, tämä oli Soinin aikaa. Joo, se oli Soinin aikaa silloin. Joo. Joo. Ja sitten sä kysyit sitä toinen asia, että miksi nyt erotettiin sitten oikeasti koko puolueesta. No, mä otin kuvan. Mikä tämä kuva juttu on? Kerro, mä en ymmärtänyt sitä, vaikka mä luin sen kuvan. Mä en ymmärtänyt sitä skenaarioa. Mikä tämä juttu on? Eduskunta... vieraastani kuvan eduskunnan lehterillä. Ja se sattuu olemaan vieras oli Seppo Lehto, tamperelainen kansantaiteilija. Se oli ihan huikea juttu. Niin. Sehän oli nimittäin ihan ajankohtaisesta asiasta, niin kuin siellä mun vieraana samalla viikolla. Käsiteltiin tämmöisiä kunnianloukkausasioita ja hän on joutunut ihan hirveisiin korvauksiin ihan niin kuin, ja myöskin vankilaan 2,5 vuodeksi vankilaan. Ennen kuin jatkan, mun pakko, koska tuli iso lahjoitus, 50 € MP. Kiitos James, kiitos te Leveli UK, elämä paljon parempaa teidän takianne. Kiitoksia. Ja mut joo, jatka, mutta eikö se mennyt niin, että sä olit kutsunut hänet eduskuntaan? Eduskuntaan. Joo, vieraaksi. Eduskuntavieraaksi. Ja siellä se tapahtui se. Joo, ja kyllä. Ja eihän siinä pitäisi olla minkäänlaista ongelmaa. Ei se pitää silloin väliä. Jos nyt, siis se johtuu vaan siitä, että puhemies Heinäluoma sattui olemaan sosialisti, jolla on hirvittäviä antipatioita, varmasti tämmöistä ei-sosialistia ja extreme yhteiskuntakriitikkoa ja sanotaanko nyt rääväsuuta kohtaan, mikä Seppo Lehto on oikein semmoinen kansantaiteilija. Joo, mä tunnen kyllä Seppo Lehto. Kyllä, mutta hän on aika huikea humoristi. Mä en koskaan oikeastaan... Joo, siis aika vitsillähän ne sen jutut heittää, mutta mutta sehän on oikein... Musta Seppo Lehto on vähän sellainen kuin siitoin, että sitten näkee, että se vähän nauttii aina, kun joku suuttuu sen jutusta. Joo, kyllä, näin on. Mutta tämän takia, että satun ottaa eduskuntavieraastani kuvan, niin sitten... Tekikö sä roomalaistervehdystä? Joo, nimenomaan. Joo, sitä tamperelaista morotusta, joka sitten määriteltiin, että se on natsi, niin kuin tervehdys. Joo, okei. No, jälkeenpäin on selvinnyt, että Heinäluomalla, eli puhemiehellä, ei olisi edes ollut oikeutta huomauttaa tästä asiasta.
Aha. Mitä? Mulla on siitä ihan täysin faktaa, että no, mutta miten noin voi säätää tuolla rikkoa tuollaisia sääntöjä? No nytkin on rikottu. No mitä nyt on rikottu? Ano Turtiaisen kohdalla on rikottu. Mitä siellä on rikottu? No kun hänellä on teatraalisesti huomautettu jostakin asiasta, joka ei tapahtunut täysistunnossa ja valtiopäivä toimien aikana. Se oli siitä, hän oli siviilinä. Ei vaan eduskunnassa tapahtui, mutta ei sitten siinä täysistunnossa. Aha, okay. Ja sama juttu, mullakin se oli eduskuntatalossa, tämä valokuvan ottaminen, josta sosialisti sai hirveän hysteerisen kohtauksen. Tämä nyrkki on paljon parempi heidän mielestään kuin sitten, ei nyrkki. No, mutta toki on mun mielestä taas tuollaista, että se semantiikkaa, että saadaan ihmiset vaan tappelee keskenään jostain tuollaista typeristä asiaa. Mitä noi duunaa tuolla eduskunnassa? Tuolla niinku esitetään, mä oon ihan varma, että yksikään ei ole tostakaan jutusta mitenkään oikeasti loukkaantunut tuollainen korruptoitunut päättäjä. Sitten ne esittää siellä, joo, tää kyllä loukkasi minun tunteita niin, nyt. Kyllä. Että mä niinku, tuntuu, että toi on niinku tuollaista näyttelemistä vaan toi politiikka, että siellä... Niin kuin, ei siinä ole mitään aitoa menoa. No meillä on täällä vieras, joka voi vahvistaa asiat. Se on sisäpiiriläinen siellä. Se on ollut työskennellyt. Mutta nyt mulla on sellainen kova kysymys, että siinä yhdessä vaiheessa reporterit halusivat niitä vieraslistoja eduskunnasta, kun siellä kävi kaiken maailman loppareita lahjomassa tai siis juttelemassa noille poliitikkojen kanssa, niin siis ne käsittääkseni tuhotaan joka päivä ne listat, että niitä ei saa niinku toimittaa. Joo, vissiin, en mä tiedä vielä. Noista oli joskus puhetta, mutta nyt en kyllä muista. Mutta onko se nähnyt, miten se loppaus toimii siellä eduskunnassa? Et tuleeko sinne nyt, jos sulluat tuli joku öljyn sheikki, no en mä tiedä ketä siellä käy, niin miten se niinku toimii siellä? Että... Abdul Karim. Kyllä näitä halukkaita aina, jotka haluaa neuvotella ja tuoda sitä omaa asiaansa. Ilman muuta se on jotenkin niin kuin se on aika normaalia toimintaa sitten kuitenkin heidän kannaltaan, että kaikki eturyhmien ihmiset haluaa ottaa kansanedustajien yhteyttä ja ajaa sitä omaa asiaansa. Mutta mitä se tarkoittaa ajaa omaa asiaansa? No tuoda sen meidän tietoisuuteen tai kansanedustajien tietoon. No mutta minkälaisia ne palaverit sitten on? Onko siellä... Joo, ainakin mitä mä olen ollut hyvin, hyvin yksinkertaisia ja vapaamuotoisia, keskustellaan asioista. Et en mä ole siinä itse nähnyt sellaista synkkyyttä tai pimeyttä tässä asiassa. Enemmän mä oon huolestettu tuo sun mainitsema teeskentely ja tahallinen väärinymmärtäminen ja semmoinen teatteri, mikä on sitten esimerkiksi valiokunnat, kun se hallitus jyrää, niin hallitus jyrää myöskin valiokunnissa. Eihän siellä voidaan muutama vähän säätää sitä jotakin mietintöä, sitten lopullista mietintöä, mutta hallitus sen jyrää, että hallituksen esitykset menee aina läpi. Ei silloin ole niin kuin yksittäisillä kansanedustajilla mitään siinä sanomista. Se puoluekuri pitää ne hallituksen jäsenet ruodussa ja opposition vikinä. Ei vaikuta mitään. Eli eli siis periaatteessa niitä ei tarvitse vaikuttaa yksittäisiin kansanedustajiin noiden loppareiden, vaan ne voi mennä suoraan johdon luo, koska puoluekuri pitää. No, niin. Ja oot sä nähnyt mitään epäilyttävää toimintaa eduskunnassa? Ohituskaista. Niin. En mä tiedä tohon liittyen, sanoa. Mutta voi kuvitella, että paljon otetaan yhteyksiä sitten niihin vähän korkeammalla oleviin henkilöihin ja hallitukseen, mutta en mä tiedä, vaikea sanoa. Joo. Miten sä oot elämässä aikana nähnyt paljon erilaisia hallituksia muita ja sä olit itsekin mukana tuolla eduskunnassa kansanedustajana niin, ja nyt avustajana, niin onko tämä sun mielestä nyt huonoin hallitus, mitä Suomen historiassa on ollut? Kyllä tämä on kammottavin varmaan feministinen sosialistihallitus. On kyllä ne aika lailla jyrää, mikä on meneillään, niin jyrätään sosialismia yhä syvemmään ja tämmöistä eurososialismia. Ja tässä kaikki koronat ja tämmöiset elpymisrahastopaketit, ne liittyy kaikki tähän yhteen, samaan yhteen vyyhtiin myöskin sitten tämmöiset semmoinen yltiöliberaali ajattelu ja antikristillisyys, kristinuskon vastaisuus, kaikki se kuuluu siihen sosialismiin. Ja sitä yritetään ajaa nyt hirveällä voimalla, tämä on mun näkemys. Ja se, että menee kohti
olen sitä mieltä, että sitä liittovaltia kohti. Me, jotka ollaan sitten tämmöisiä niin kuin kansallismielisiä ja isänmaallista, että halutaan pitää niin kuin Suomi Suomena ja itse halutaan, että halutaan päättää omista asioista, niin tämmöinen järkyttää meitä. Mutta sitten toisaalta sieltä päin yritetään niin kuin sananvapautta rajoittaa ja muutenkin sitä toimintavapauksia niin kuin lannistaa ja näin, että se demokratia, ne puhuu hirveästi demokratiasta ja ihmisoikeuksista ja tasa-arvosta. Ne ei yhtään niitä oikeasti toteuta, kun ne pääsee valtaan. Ne haluaa valtaa, kaikki puolueet oikeasti, mutta erityisesti nämä sosialistit, kun niillä ei ole moraalia, koska äidin vaan ajattelee, että niitä puuttuu oikeasti kokonaan kunniantunto ja moraali. Sitä tarvitsi nyt hirveästi politiikkaan. Mutta eikö toi vähän toi feministihallitus, eikö toikin ole vaan tuommoinen niin taas tuommoinen tappelun aihe ihmisille, että ei mun mielestä pitäisi keskittyä tuohon, koska ei ne päätä loppujen lopuksi ne etumiehet, mä en usko, että hirveästi. Siellä on joku Antti Rinne vetelee siellä naruista se on niinku se mun, että toi on niinku tahallaan tehty, että sinne on laittu naiset eteen, että sitten niinku se keskustelu saattaa jo loppua siihen, että mä sanon feministihallitus ja sitten jos sä oot vaikka vähän tämmöinen feministi, niin sä oot heti, että ai kauhea, että sä oot hirveä mies, kun sitten et niinku, no, niin tuntuu, että ne pistelee tuollaisia miinoja tuonne ympäriinsä, että niistä ei pääse, niitä ei pääse kritisoimaan. Joo, ei se yksinkertainen kuvio ole tietenkään. Niin. Ja varsinkaan, jos mietitään, että mikä siellä kaiken taustalla on, niin sitä on aika vaikea saada kiinni. Okei. Mutta sä sanoit, että kirkkoa vastaan niin kuin hyökätään, niin eikö kirkolla aika paljon valtaa kuitenkin Suomessa? Onko ne niin kuin taistellut vastaava, onko ne ollut mukana tässä vai mikä kirkon rooli on? No jos puhutaan luterilaisesta kirkosta, niin sehän on mennyt aika lailla liberaaliin suuntaan. Sitten kyllä, että en mä tiedä. Onko sitä yritetty vaikuttaa sisältäpäin? Joo, nimenomaan. Siis tämähän on just toi kaikki, oikeasti kaikki hengellisyys pyritään. No, jos ajatellaan jotain tämmöistä soluttautumista, niin tuntuu siltä, että politiikka pitäisi olla hyvin kaukana. Mä aina sanon sitä, että kristinusko ja politiikka, myöskin teologisessa tiedekunnassa tuolla yliopistolla, pitäisi olla kaukana kaikesta politiikasta ja tehdä vaan sitä teologiaa. Mutta eikö se ole aina ollut ihmishistoriassa kuitenkin aina osana sitä, mutta nyt ei enää tarvita sun mielestä sitä? Siis, jos katsotaan keskiajalla ja... Niin ja silloin kun Raamattu silloin siellä tehtiin se vikaversio tai se, niin siellähän oli poliitikot messissä siinäkin pöydässä. No sehän oli totta joskus 300-luvulla. Joo. Roomassa tuli sitten loppujen lopuksi valtion uskonto siitä systeemistä, joka vainosi kristittyjä ensimmäisten vuosisatojen aikana kyllä. Mutta kyllä mä oon nähnyt tämmöistä ikään kuin, mä sanon rumasti nyt, mutta semmoista mädätystä, että ei pidetä niistä arvoista kiinni, kristillisistä arvoista kiinni, niistä pitäisi pitää kiinni, ja eikä niitä ei saisi niinku moittia huonoiksi ihmisiksi, jotka pitää niistä kiinni. Mun mielestä oli mielenkiintoista, kun jotkut sanoit, että niinku vihat sä muslimeja, islamia, niin kuin sun kommenttia voit, mutta sä mainitsit siinä Embusken haastattelussa, että sun siskon mies, joo, on muslimi. On muslimi, joo, ja huipputyyppi vielä, tehnyt mun siskon hyvin onnelliseksi, että ihan sitä justi, että niin islam on kyllä mielenkiintoinen aihe, noin niin kuin uskontona, se on niin kuin juutalaisuus on ollut lakiuskonto ennen kristinuskoa, ja joka on armouskonto, niin mä oon ajatellut ja jäsennellyt niin, että islam on sitten taas lakiuskonto, joka on tullut kristinuskon jälkeen. Että siellähän sitä armokäsitettä ei ole. Joo, ja mun pitää sanoa tähän väliin, että Hessu Hopo lähetti 2 euroa. James, mitä tiedät Suomen vapaamuurareista? Tiedän sen, mitä Teemu Vehkala kertoi jossakin lähetyksessänne. Mua huvittaa, kun sanoit toi, että sä epäilet, että kirkko on niin kuin märätetty, niin Päivi Räsänenhän täällä paljasti, että se johto on täys vapaamuurareita. Ai jaa. Joo, kannattaa katsoa meidän vielä Räsäsen haastattelu, siellä on kovia paljastuksia. Joo, kyllä. Vähän se pätkää oli. Katoin. Joo, se sanoi, että se katsoi. Ja sitten täällä on Niko Korkeamäki antoi 10. Olin vasemmistolainen, kannatin tasa-arvoa ja sananvapautta. Nykypäivä pistää miettimään vasemmistopuolueiden suhtautumista sananvapauteen. Pitäkää sananvapauden lippu korkealla, kiitos Leveli. Kiitos. Ja sitten vielä Olli Hakala, 5. Huomio, osaako James vastata, miksi ydinvoimavastaisesta PS tuli ydinvoimamyönteinen? En osaa.
En osaa. Onko näin? Okay. En mullakaan mitään hajoa. En tiedä. Aika jännää. Ja tuossa on Suomen Sisun mukaan islami syntyi poliittisena puolueena, kun se ei pärjännyt ilman politiikkaa. Niin, sittenhän mä kuulin siltä vanhalta tietäjältä sen, että Vatikaanilla oli jotain tekemistä sen kanssa, että islamista tuli niin iso. Että oli joku vanha tällainen salaliitto, minkä se kertoi mulle, että oli niin kuin, ne yritti saada islamin niin kuin juutalaisia vastaan, ja sitten ne rahoitti sitä islamia, ja että ne olisi halunnut sitten Vatikaanin lopuksi Jerusalemi itselleen. Mut sitten kun islamista tulikin vähän liian iso, niin ne näyttikin vaan keskaria. Me pidetään tämä mesta. Ja niin kuin, oli jotenkin jännä tarina, että voi olla tietysti totta, että eihän sitä tiedä ikinä. Jos ne ajankohdat mätsää, niin, se ei ole mahdollista. Ainahan tuommoista vähän rahoitusta ollut historiassa. Mut joku sanoi tuossa ihan lähetyksen alussa, kun mä pidän muistissa nämä, sanoi, että kirjoitat sä Anon puheita tai tekstejä? Niin onko se sun suurimman osan Ano kirjoittaa itse ihan todellakin, mutta avustajatehtäviä ja ryhmäkanslian, niin kuin mä myöskin sitten ryhmän sihteeri, pääsihteeri, oikeasti ainoa sihteeri, kun ei muita ole, niin totta kai avustetaan myöskin tässä näissä puheissa. Okay. Mites ensi vaaleissa? Meinaas tästä perustaa oman puolueen sitten, vai mikä on suunnitelma? Ei, mulle ei missään tapauksessa. Ei ainakaan mulla semmoista käsitystä tai tietoa, että olisi tällaisia. Mä ajattelin, että tulisi joku kunnon Ano ja James niin, ja siitä kaikki tällaiset. Niin, tässä on vaikka kuinka hyvä oli aikoinaan tämä muutospuolue, se on... mikä se nykyään on, niin se on varmaan jotain ihan muuta, mutta siinä oli erittäin hyviä niin kuin perusperiaatteita, ja se ei vaan, media ei nosta, pienen puolueen oli se mikä tahansa, sen on erittäin vaikea nousta. Se vaatii ihmeen. Näin mä oon kuullut, mutta eikö se on nyt parantunut, kun nyt voi digitaalisesti saada se 5000 kannattajaa? Joo, se on sitten eri asia myöskin tämä, että saa sen ylipäätään puolueeksi, mutta sitten siinäkin tilanteessa, että kun on puolue saatu niin kuin rekisteröityy, niin mitenkä se markkinoit sillä tavalla, että no miten Jollis teki sen? Miten Liike Nyt onnistui siinä? Se onnistui siinä kyllä ja sai jopa yhden kansanedustajan. Mutta se oli kuitenkin vaikeaa. Se oli vähän samalla periaatteella kuin se mikä ideoitiin tämä reformi, eli ihan irti puolueista kokonaan. Mutta nythän se joutui Jollis tekemään sen Liike Nytin puolueeksi kuitenkin käytännön syistä. Että hienot ideat ja periaatteet, mutta ei sitten on oikein toimi ilman sitä puoluekoneistoa. Okei, sä oot avustaja, mun on pakko kysyttää, koska mä näin yhden kuvan, missä oli laitettu vanha uutisartikkeli, kun hallitus aloitti, että kun niillä oli kolme, no otti maksimiavustajat itselleen. Ja sitten sitä kritisoitiin, että tässä tulee liikaa kustantajaksi, ja se puolustus oli se, että me saadaan enemmän aikaiseksi kuin avustaja tälleen, mutta sitten tuli uudempi uutinen, että se ei auttanut yhtään mitään. Niin, samaa mieltä tuosta, että kun otti sen maksimiavustajamäärän, että oliko sitä nyt hyötyä vai haittaa tässä hallituksessa? No onhan siitä nyt, se, ja munkin mielestä se näyttää ilmeiseltä, niin kuin joku kirjoitti, että vaan hillotolppia näille puolueaktiiveille. No mitä, eihän tuo nyt kuulosti noin mennä, että niitähän pitäisi työskennellä meille, niin ne ottaa sinne kaikki. Tämähän on kuin jossain vanhassa kuningaskunnassa, missä ottaa kuningas, siskon, pojat ja kaikki sinne. Se on ihan sama asia. Puolueet on juuri sellaisia. Mä puhun poteropolitiikasta. No kaikki vetää siihen omaa poteroonsa. Jotkut vielä siellä keskenäänkin vieläkin kähnää, mutta mikä on ihan älytöntä, mutta että siellä sitten soditaan toisiaan. No mutta toihan on ihan tuollaista hurskastelua, että sä näyttelet aina jossain eduskuntaistunnossa tai hyväntekijästä, puukottelet selkää siellä kaikkia. No lähinnä se politiikan tekeminen on sellaista, että jos tulee väärästä suunnasta se hyvä ehdotus, niin ei sitä voi kannattaa eikä kannateta. Mitä järkeä tuossa on? No, se on paikallispolitiikassa, mä olin kuntapolitiikassakin mukana, se oli samanlaista. Täällä kyllä paljastaa kaikki tuollaiset, me ollaan kuntavaaleihin menossa. Niin. Joo, ollaan. Mä haluan tietää behind the scenes, onko se silleen, että ihmiset on kuitenkin ystäviä eri puolueet toistensa kanssa, kun ne näkee siellä niin kuin käytävillä muuta, tervehtii ja juttelee kaikkea small talkia muuta, vai onko se vain se, että niin kuin, me ollaan oppositio, tuossa on hallitus ja me ollaan eri, ei samaa ruokapöytää? No tuommoista asetelmaa ei mun mielestä ole, että oppositio ja hallitus olisi niin kuin huonoissa väleissä henkilötasolla.
kyllä siellä pyritään olemaan aika, niin kuin, aika niin kuin fiksuja. Eli tavallaan 4 vuoden välein vaihtuu näyttelijä. Niin, vaan. Niin. Tulee uusi tuotantokaus. Mutta mä ajattelin, arvelin aluksi, sain sen käsityksen, että kaikki on siellä niin kuin tosi kohtelijalta toisilleen. Mutta mulle tuli kyllä aika äkkiä sit selville, että tietyt porukat juoksee suurin piirtein seinille, kun tulee vastaan ja katselee ihan muualle. En mä viitti mainita erästä isoa puoluetta, joka on niinku erityisen tällainen tyly ja suhtautuu kaikessa niinku hyvin, hyvin. Sano eka kirjaimilla. Sano eka kirjaimilla. Meidän aivot ei riitäkin. No, todella. Joo, ei, no. No joo, kyllä. Kokoomusta mä en ole moittinut semmoisesta. Ne ovat hyvin käyttäytyviä ihmisiä kyllä. Okei, hyvä. Sä vähensit vähän vaihtoehtoja meille. Se on hyvä, se on hyvä. Ei myöskään perussuomalaiset tietenkin. No niin, no ei tietenkään. Ne on vähän niin kuin harjailee omia, vaan se on heidän ongelmansa. Joo. Okei, mä kiinnosti tämä. Mä haluan mennä tähän asiaan suoraan. Sun vaimo, mä katoin sun Wikipediaa. Sitten mä huomasin, siellä oli jotain laitettu myös sun vaimosta, ja sitten kun mä menin siihen, niin sitten tässä on laitettu, täällä on Merja Hirvisaari oma Wikipedia, tässä lukee, että Hirvisaari harjoittaa myös omien kirjojensa teemojen ympärille rakennettuja, tässä. Merja Hirvisaari perehtyy kirjassa erilaisiin tapoihin löytää sisäinen tasapaino ja ymmärrys itseä kohtaan. Ensimmäisen kirja teki sen astrologian keinoin, toinen käsitteli unia, kolmannessa Hirvisaari herättelee jumalattaria. Merja Hirvisaari on myös tunnettu astrologi. Hän laati säännöllisesti astrologiaa käsitteleviä artikkeleita ja horoskooppeja suomalaisiin aikakauslehtiin. Tämä on tosi mielenkiintoista. Joo, hän on hyvin pitkään, nyt ei viime vuosina enää niin aktiivisesti ollenkaan, mutta aikoinaan on perehtynyt ja syventynyt ja harrastanut hyvinkin syvällisesti ja paljon sitä astrologiaa. Ja just niin kuin johonkin Gloria-lehteen, oliko se nyt säännölliset. Ne horoskoopit teki kyllä. Onko se tehnyt mitään ennustuksia sulle? No itse asiassa hänellä on semmoinen vähän erilainen. Mä en nyt hänen puolestaan alas puhumaan, mutta hänellä on vähän niin kuin, hän niin kuin mieluumminkin haluaa katsoa sitä karttaa sillä tavalla, että ihminen löytäisi itsestään sen, mikä hänessä on niin kuin kauneita, niin kuin ihan niin kuin sielun ja luonteen tasolla sieltä, ja antaa itse ymmärrystä enempikin. Et se on, hänellä on semmoinen sieluhoidollinen mun mielestä asenne ollut tähän, ei niinkään ennustajan tyyppinen asenne ollenkaan. Ollenkaan. Mietin, että olisi oikeasti mielenkiintoinen vieras. Niin, noin juttu, mitä mua just kiinnostaa. Joo, noin jutut. Teille tuli vissiin mitään ristiriita, jos sä oot niinku kristinuskonen ja hän tykkää sitten enemmän näistä henkisistä jutuista? Niin tai kyllähän hän on hyvin vahvasti myöskin kristinuskonen. Jos puhuttiin jumalattarista, niin mä en tiedä, niin mitä se tarkoittaa. Kun hänet tapasin, niin että meillä oli valtaisa rakastuminen. niin mä sanoin hänelle, katsoin häntä syven silmiä, että minä näen noissa silmissä jumalattaren. Niin siitä hän oli pitänyt itseänsä kuningattarena tai jonain tällaisena, mutta kun mä näin jumalattaren siinä, niin siitä syntyi oikeasti isoja asioita. Ne on ihan oma juttunsa, mutta... Mutta on hyvä, että on niinku tuollaista avoimuutta, että sit monesti katolilaisuudesta kaikki tollainen on niinku eläys luettuta kirjaa, tuo vie paholaisen luo, niin kuin, että miksi niinku toi, mun mielestä kaikki tieto pitäisi tutkia, on se sitten... Tutkia. Joku kysyi, että Jamesin mielipide koronaan liittyvistä asioista. Mitä mieltä sä oot, koska mä veikkaan, että tämä kysymys johtuu siitä, että Anno on ainoa, joka on... ilman maskia kansanedustaja. Mä en tiedä ketään muuta, joka on ilman maskia siellä. Onko ketään muuta? Mä näin joku videon, missä... Anteeksi, mä keskeytän vielä, jatkan. Mutta mä näin joku videon, missä joku kansanedustaja piti maskia. Se oli silleen, että anteeksi, saanko mä ottaa pois, mä en saa henkeä. Sitten joku sanoi silleen, että et saa. Ootko sä nähnyt sen videon? En. Ei, joo. Tiedätkö sä tämän videon? Tiedän, joo. Se on kuka kansanedustaja tämä on? Kokoomuksen vartijainen oli siinä. Mutta siis sanoiko joku kokoomuksesta silleen, että sä et saa ottaa? Puhemies. No mutta miten Anno sit voi olla ilman sitä? Eihän se ole mikään pakko, se on vaan vahva suositus. Miksi se sitten kokoomus, kun sä nyt voiko mä ottaa maskin pois? Sanoit, että se ei saa henkeä, eikö tuo vaarallista? Toiset on lampaita ja toiset ei. Kyllä mä tuen Anoa tässä ihan täysin. Itse kyllä pidän maskia ihan vaan että kun se on määrätty. Etsi se video, kun mun pakko näyttää se video, joka pystyy se etsiä. Mikä se nimi oli? Siis mä haluan, niin ihmiset näkee, mistä me puhutaan nyt. Mun mielestä oli tosi törkeä, että puhemiehet se ei antanut olla ilman maskia sen. Oli, tästä voi nyt syyttää ihan niin kumpaakin, mutta siis kuitenkin toi on...
Toi, laita sinne, että kaikki näkee tuon. Käytä. Joo, tässä mä heitän skene ykkönen. Arvoisa puhemies, koitan opetella puhumaan tämän maskin takaa, se on uutta. Muistetaan nyt perusasia, arvoisa pääministeri Marin. Te yritätte kertoa sieltä viisaan oloisesti, että eihän nyt tällä vaalikaudella päästä 75, ja sehän on itsestään selvää meille kaikille. Ja tämä välikysymys ei koske tätä lamanhoitoa ja suhdannepolitiikkaa, vaikka te mielellänne koko ajan sen siihen viette. Eihän meillä siitä ole ollut missään oikeastaan valiokunnassa ja politiikassa erimielisyyttä. Meillä alkoi ikärakenne heikentyä. Anteeksi, mulla on vaikeaa puhua tämän maskin takaa. Ei ole riittävästi tottumusta. Saako se ottaa pois? Mielellään pidetään. Pidän. Joo, mutta Nolo. Toinen tukehtuu ja sitten ei saa et. Mut, ei saa. Mä en pysty uskoa sitä, että 200 kansanedustajasta meillä on yksi, joka ei pidä maski. Yksi! Ja saat sen avustajan. Joo. Ja mutta eiköhän se, mitä se veikkaisi, että tapahtuisi, jos joku perussuomalainen menisi eduskuntaan ja sitten se vaan sanoisi, että en mä pidä. Niin lentäisikö se pihalle puolueesta? Mun mielestä semmoinen kuin Simula on ollut myöskin ilman maskia puhumassa. Mutta mä en tiedä, mitä hän tällä hetkellä, perussuomalainen juuri. Joo. En tiedä. Mutta siis, minkä takia Ano lensi ulos puolueesta? Mikä se juttu oli? No, tuommoinen lähti joku... Eikö sekin ollut huumoriin liittyvä asia? Ai niin, se oli se, joo, se flow, joo, nyt mä muistan, joo. Joo. Kaikki aina liittyy huumoriin. Siis jotenkin huumoritajukin on. Niin kuin mielestäni pahin sananvapauden uhri on ollut huumori. Huumori, joo. Ei enää ole mustaa huumoria, enää ole olemassa enää. Kyllä näin on. Ei ole enää olemassa mustaa huumoria. Niin, mitenköhän sun biisit myisi, jos sä tekisit ne nyt 2020? Niin, sitten meidän ei toimisi enää. Että se olisi sensuuri saman tien kaikki. Joo, huumori on tärkeä, sitä pitää olla. Se on käsittämätön. Semmoinen tosikkomaisuus, tahallinen huumorin ymmärtämättömyys niin ja sillä niin kuin lyöminen, niin se on aivan sairasta. Pitäisi ottaa vähän rennommin. Hmm. Oikeesti. Hmm. Mitä toi kertoo puolueesta, jos se antaa vaan kenkää tolleen, niin kuin jonkun median painostuksesta? Tai puolueen tässä johdosta. Varmaan katsotaan haittavaa ja syötyä on mun oman mielipide. Mä en tiedä tästä näin. Mitä mieltä saa? Mä yritän vaan spekuloida. No mun mielestä ei pitäisi harjata ollenkaan, vaan kaikkien. Mun mielestä muissa puolueissa sitä on toteutettu, ehkä on pitempi kokemus, niin kuin miten tämmöistä hoidetaan, mutta pidetään omista huolta. Eikä niin, mutta tämähän on tällaista ihan pelleilyä, että sit vaikka tapahtuu tuollaisia ihan naurettavia juttuja, että kun Sanna Marin ei mene johonkin Vogueen ja tonne ja tuu antaa haastattelua lehille, niin sit lehdistö vaan suojelee sitä, eikä tee niiden töitä. Se kertoo mulle ihan tarpeeksi, että vaikka Ivan Poupolo nyt yrittää siellä olla joku Fox News tuolta, että se MTV:llä. Niin paljon paskaa? Mä puolustan tässä hetkessä Ivan Puopolle, koska mitä jos on oikeasti halu muuttaa siellä sisällä? No, eihän se voi muuttaa mitään, kun se on ihan korruptoitunut se uutisverkosto. Ne tarvii 100 000 kuussa, että ne voi pitää sen TV-kanavan verkossa. Niin ne imee siellä kaikkia huiluja, mitä vaan voi imeä. No mikä tämä 100 000 juttu on? Se TV-kanava. Muistaakseni, me selvitettiin, mitä maksaisi, jos meillä olisi oma TV-kanava. 100 000 kuussa. Niin MTV... Saako mainoksista 100 000 kuussa? En tiedä. Sen takia mun mielestä ne on automaattisesti korruptoitunut, nuo kaikki kellon TV-kanavat ja kaikki. Niitä on pakko suoltaa tietynlaista sanomaa, koska sitten mä tutkin senkin, että mitä ehtoja siinä on, että sulla on TV-kanava. Niin siellä on kaikkia käyttäytymissääntöjä ja tällaisia juttuja siellä. Sen takia mä en luota MTV:seen. Se on niinku se mun... Koska 100 000 kuusi on aika hirveän kustannus pelkästään televisio. Siis musta tuntuu, että media on se, jolla on se valta eikä eduskunnan, niin. Koska se menee valtamedian pillin mukaan. Koska sanotaan nyt, että Anu Turtiainen on tehnyt jotain. Okei, media ottaa tekee ekan artikkelin siitä. Hei, Anu on tehnyt tällaisen, tämä on loukkaavaa meidän mielestä. Teidänkin pitäisi olla loukkaantunut tässä. Ja sit se asia jätetään olla siellä. Sitten seuraavaksi kysytään eri ihmisten mielipiteitä. Jatketaan sitä. Hei, mitä mieltä sä oot Jussi Halla-aho tästä näin? Miksi et saa annaa potkui tälle? Sitten sanoo, en mä tässä. Sitten seuraava, mitä mieltä sä oot tästä? Ja koko ajan tulee tuolta ja jostain jotkut humanistiprofessorit sanoo, että joo, tämä loukkaa ihmisoikeuksia. Ja, siis toi on niin selvä, toi joka kerta toi sama kaava.
että se on aina, ja sitten MTV kirjoittaa jonkun vähän vasta-artikkelin mukaan, että ihmiset on, joo, tämä voi luottaa. Tälle on ollut vuosikymmeniä, mutta niin onko nytten muuttumassa asiaa? Nyt on kuitenkin some, media, että ihmiset valitsee puolen. Nyt on, niin kuin, on jo olemassa puolia, mitä valita. Että meneekö puolue valtamedian niin kuin puolen mukaan vai sitten nettimedian puolen mukaan? Ja vaikka Twitter-käyttäjien ja seuraajien mukaan, omien seuraajien mukaan vai meneekö sitten valtamedian pillin mukaan? Et näetkö nyt, että me ollaan nyt semmoisessa revolutiossa ajassa, että nyt vihdoinkin ei tarvitse enää mennä valtamedian pillin mukaan asioissa, että se ei enää voi painostaa, sillä on sama voima, mikä sillä oli vielä 10 vuotta sitten. Siinä on, nähdään, on merkkejä siitä, että aletaan sitä someakin rajoittamaan. Että se voiman takia? Mutta sehän ei vielä ole ehkä vieläkään niin kuin riittävän iso lähellekään. Että kyllä se valtamedia on, se puhutaan 4. valtiomahdista, mutta mä olen kyllä puhunut 1. valtiomahdista, että se on se, joka määrää. Niin, ja sitten se omistaa, kun kaksi yritystä omistaa plus valtio, meidän valtamedia. Onpa. Kaksi. Niin, kaksi. Sanoma ja Alma ja sitten on Yle. Yle on kyllä melkoinen. Siis mä en ymmärrä tota niinku, että vaikka Yle, niin eikö siellä nyt, toikin on tuollaista näyttelemistä vaan, että joo, että me halutaan neutraali uutisointi, ja sitten uutisoidaan ihan samaa kuin valtamedia. Eikö siellä niinku, mä en ymmärrä, että siis tää on niin loistavasti tehty tää järjestelmä, tää niinku, tää illuusio tavallaan, jostain vapaudesta. Ei meillä ole mitään vapautta, meillä on kun on Pohjois-Korea media, mikä kertoo, että kun se on niin kuin mun mielestä ihan naurettavat media tänä päivänä, niin se kertoo sulle, mitä sun pitää ajatella. Sijaan, että se kertoisi, että tässä on tällainen juttu ja tee omat johtopäätökset. Et ei ole kyse enää mistään uutisista, vaan kyse on niin kuin, vaan tollaisesta mielipidevaikuttamisesta. Ja sitten ne ostaa kaikki, ketkä niitä vastaan nousee aina. Se on aina sama juttu. Mutta musta tuntuu, että Anu Turtiaista on niinku nyt, Turtiaista on nyt tosi paljon otettu tähtäimeen. Ihan niinku just tämä viime uutinen, mikä nyt tuli. Et koko ajan, mikä ajojahti, missä sä jo uskot, että ajojahti nyt tulee Turtiaista vastaan? Kun se on jo niinku eronnut siitä puolueesta. Et mitä ne niinku enää hakee vielä? Niinku? Se onkin aika erikoista, kun yleensä noilla on vaan pyritty tekemään vahinkoa perussuomalaisille. Niin, tätä mä ihmettelen joo, tässä. Se on totta. Niin, mutta eikö toi vähän mene valtamedian narratiiviin vastaan, kun se puhuu näistä tästä pandemiajutusta siellä eduskunnassa valtamediaa vastaan. Niitä ehkä vähän ärsyttää se, kun siellä on yksi äijä, joka voi tykittää mitä huvittaa, ja ne ei maha sille mitään. Ei maha mitään, ja tästä varmasti on nimenomaan kysymys. Että sieltä tulee, joka pelkäämättä, kunnioitan Anoa aivan suunnattomasti, hän on muun muassa aivan eikö siis tuhottu kaikki se yritykset ja kaikki sen takia, että se, mä kuulin jotain diilejä peruttiin. Ja, niin, jotain. Että valtamedia soitteli Kelaa johonkin yhteistyökumppaneille niin. Se yritykseen, että joo, täällä on tällainen hulluukko. Ja oikein kehu mediassa sillä, että se menetti niitä juttuja. Ne oikein, tiedätkö, se flexas. Se on niin korruptoitunut toi media, että se ei niin kuin mitään järkeä. Enää mä en sääli yhtään, kun noin toimittajan naama laitetaan pelleneniin. Tiedätkö, nyt kun mä kuulin ton, niin... Me laitetaan joka sunnuntai täällä toimittajan naama pelleneniin, jos ne kirjoittaa typeriä. Aina kun huono uutinen, mutta taas toimittajan naama laitetaan pellenen aina katsojen eteen tuohon. Saattaa sieltä tulla ehkä tuhansia kunnialoukkaussyytteitä, mutta me ollaan sanottu, että sit, kun sellainen ensimmäinen ilmestyy tähän, niin se on sitten joka showssa se pellenenä sen jälkeen. Sen henkilön naama siinä. Mutta joo, et siitä vaan. Joo, ja täällä on JJ lahjoitti 5 euroa Tapio puolimatka vieraaksi. Kuka se on? Mä en tiedä. Se on Jyväskylän professori. Okei. Minkä alan professori? Se on kasvatustieteiden professori. Ja hän on huolestunut näistä. Hän on tämmöisen aidon avioliiton kannattaja. Siis näistä huolestunut näistä trans jutuista ja lajista. Okei, okay, mutta toi on mun mielestä, mun mielestä jotenkin niin huvittavaa, että esimerkiksi jos sulla on nyt kirkko, ja sitten vaikka siellä kirjas lukee, että tällainen ei ole ok, niin miksi sitä kirkkoa pitää pakottaa? Miksi ei sitten vaan voi olla tietysti valtiolliset tämmöiset niin kuin maistraatti tai joku tämmöinen, tai sitten semmoinen erillinen kirkko. Okei, ehkä meidän Evlut-kirkko nyt vaan on tällainen, ja sitten ne, ketkä haluaa olla klassisia kristittyjä, niin miksi jengi vaan hylkää sitä kirkkoa ja sitten mene johonkin ortodoksikirkkoon vaikka? Vai onko se niin kuin vielä niin vahva se side siihen
siihen niin kuin, tähän nykyiseen kirkkoon vai mitä sä luulet? No. Tämä oli niin kuin tällainen pitkä kysymys tavallaan. Joo, mutta en luule mitään, mutta mä sain tästä kirkosta niin pienen sillan. Mä toin teille pääsiäisenä ilmesty kirja. Oho. Kirjan sen nimi on 100% vanhurskaus. Ja tota no niin saatte siitä. Tässä mä näytän tässä. Se on itse asiassa mun viimevuotinen maisteritutkielma. Tämä on niin pyhä kirja, että valo niin kuin säteilee tässä. No ei, mutta tässä mitäs tässä lukee? Niin teologian maisteriksi. Joo, kyllä. Mä pidän sitä niin tärkeänä teoksena, vaikka se onkin itse tekemään, että mä oon halunnut siitä oikeasti tehdä kirjan ja tänään jaoin sen kansanedustajille kaikille myöskin. Tästä mä haluan siis, ehdottomasti olin tulossa tähän teologia-asiaan, koska mua kiinnostaa paljon filosofiaa ja kaikki. Mä tutkin Platoa, Aristotelesta ja niiden ideat sielusta ja kaikkea muutakin, Pythagorastakin ja näitä samoja juttuja, mitä vapaamuurarikin ja muutkin on. Mikä saa sua kiinnostamaan? En mä tiedä. Mua on kiinnostanut metafysiikkaa. Metafysiikkahan on siis todellisuuden, metafysiikka tutkii todellisuuden aivan sitä perimmäistä luonnetta. Ihan että mikä siellä ihan kaiken takana on. Ja siihen liittyy yhtenä osana tietenkin juuri tämä teologia. Ja siihen löytyy niin koulutus. Jumala, ei, metafysiikan professuuria ei ole Suomessa, mutta sitä pidetään myöskin filosofian osa-alueena, mutta mun mielestä se on yläkategoria. Kaikkien tieteenalojen taustalla on mun näkemyksen mukaan nimenomaan metafysiikka. Ja miksi me olemme täällä? Miten tämä kosmos on rakentunut? Onko Jumalaa? Kaikki nämä kysymykset, ne on mielenkiintoisia. Äärimmäisen mielenkiintoisia. Ja mä hämmästyn suunnattomasti, jos joku ei ole niistä kiinnostunut. Tähän on katsojat on paljon kiinnostuneita. Nyt kun me itse höpötetään jatkuvasti. Mä ainakin olen kiinnostunut. Ollut aina. Ja sitä varten mä olen lähtenyt myöskin lukemaan teologiaa aikoinaan. Sanon sen verran, että on sata varmasti mahdollista, että se luoja on olemassa, mutta kysymys on uskon asioista, ei ole mitään tietoa, mutta on aivan varmasti, että se on mahdollista. Oletko ikinä koettanut psykedeelejä? Kristitti näkee. Ei ole. Mä paljastin tämän lähetyksen vaan, mä koitin sellaista vahvaa, sellaisen, missä lähdet pois sun ruumiista johonkin toiseen ulottuvuuteen. Se on niin kuin sit sanotaan spirit-molekyyliksi. Se on vain yksi välittäjäaine aivoissa. No niin justi. Et mä katsoin siitä, että vaan kun se Mike Tyson niin koko elämä muuttui sen jälkeen, niin se on niin kuin se oli mulla ainakin tosi kova kokemus sille, että se niin kuin se murskaa tavallaan sen sun minä-tärkeyden ja sitten se pystyt olemaan vielä avoimempi jotenkin kummallisesti. Varmasti tämmöisiä kokemuksia on, mutta mikä siellä on oikeasti taustalla? Onko siellä niin, sekin mua kiinnostaa tuossa, että kun se oli niin ihmeellinen, kun sä poistut tavallaan sun mielestä toiseen, niin miksi tollasikin ei vaan tutkita, että mikä tämä mestaa, että onko se meidän jossain niin kuin, että aivot menee vaan johonkin servisetilaan vai mikä niin juttu toi niin kuin on, että et se niinku, et mua ärsyttää vähän tuossa niinku noiden psykedeelien niinku laittomuudessa se, että niistä voisi olla. Ja nyt niinku meillä oli se Joliin täällä, niin sehän näytti meille tosi paljon uusia tutkimuksia, että miten ne oikeasti niinku auttaa niinku mielenterveysongelmissa ja masennuksessa. Mutta ne on vaan niinku jotenkin demonisoitu. Että sinne metafysiikan alueelle toikin mielenmaailman ja sielun syvin rakenne. Sehän liittyy nimenomaan myöskin siihen, että mitä on ihminen. Missä se meidän sielu sijaitsee, kun Plato ja Aristoteles kävi kovaa väittelyä siitä, että niillä oli eri teoriat siitä sielusta, ja niin kuin se oli iso juttu, ne väittelyt, niin mitä mieltä sä oot, missä sielu sijaitsee, jos se sijaitsee? Se on erittäin laaja kysymys. Se on laaja kysymys. Mulla on kyllä helppo. Mutta kenen filosofia sä ehkä enemmän käännyt tähän sieluteorian puoleen? En tunne niin hyvin, vaikka on nämä filosofian kurssitkin käynyt toki, mutta en muista niitä, että kuka mitäkin edustaa, mutta näin kristillisessä mielessä niin se olisi vähän tämmöinen niin kuin ruumis, sielu, henki, kolminaisuus, Jumalan kuvana mekin ollaan kolminaisuus, isä, poika ja pyhä henki, samalla tavalla kuin on sähkövirta, lamppu,
ja valo. Niin, taas kolminaisuus, että se ja sä kysyit, että mikä se sielu on ja missä se sijaitsee, niin kyllä on, nyt on kyllä aika paha kysymys suoraan, mutta kyllä, mä vastaisin siihen silti sillä tavalla, että mä näen sielun sellaisena, että se on nimenomaan se ihmisen minuus. Sielu on se minuus, joka ajattelee, joka tässä on, niin kuin on läsnä. Mutta sitten mikä on se henki? No se on se ilmapiiri, missä se sielu kulkee ja elää. Ja ruumis on tietysti ruumis. Ja kolminaisuus on tässä, sen vaikeampi ei ole sitä. Ja sitten ajatellaan, että ihminen on Jumalan kuvan kolminaisuus. Mutta tämä on niinku hauska. Nopeata teologia, joka ei ole kovin vaikeaa. Toi oli hyvä. Tämä on niinku hauska, miten paljon uskonnoilla, niillä Hare Krishnoilla oli aika sama. Eikö nekin sanonut, että on kolme tavallaan? Niillä oli vaan vähän eri termit. Mutta tuossa minua kiinnostaa se, että Krishna-sana kuulostaa vähän niin kuin Kristus-sanalta, sekin on pistänyt mieleen kyllä. Mutta mielenkiintoinen juttu toi, koska joo, sähkö, lamppu ja valo. Joo, mä oon myös kuullut senkin, että niin kuin sanotaan, että niin kuin sähkö ja sähköstä voi tehdä vaikka mitä kaikkea. Se voi muuttua valoksi, sillä se voi vaikka olla ihan mitä muutakin sähköllä nyt tehdään. Et niin, mä en tiedä, se on vaan mielenkiintoinen toi kolminaisuusjuttu kyllä. Kolme on pyhä numero, kyllä. Joo, ja hei, Rebel Reijo, 2 euroa. Media esittää epätodellisuuden todellisuutena. Maketoosa, 11 euroa. Jamekselle volaa lisää. No, me laitetaan vähän. No, lasketaan vähän meidän tasolla. Okay. Ja sitten täällä oli vielä joku iso tuli tuossa välissä, muistaakseni. Aika montakin, oho. Tossa Herra Metso 1099, Ano Jameksen kautta vieraaksi. Mahtavia vieraita molemmat. Ja sitten vielä Olli Hakala Femma, Suomi Finlandia pelastuisi viikossa, jos riittien ja valojen Mason väki marionetteineen kriminalisoitaisiin ja sanktioitaisiin. Tilalle psalmi 50:15. Okei, mä en tiedä mikä toi psalmi on. Siellä selvästi ehdotetaan, että on joku salaliitto näköjään täällä. Mä en tiedä, mikä salaliitto. Joo. Entäs mä katson sielun veressä. Sielu on aivan. Mutta mä en ymmärrä totakaan, että miksi nyt noita muurareitakin kritisoidaan koko ajan, koska Amerikkahan syntyy muurareiden toimesta. Niin, ja se oli... Se itsenäisyys pelkästään siinä declarationissa oli tosi iso määrä vapaamuurareita, ja se ajatushan oli just semmoisesta hyvästä, täydellisestä vapaasta maasta siinä niin kuin mukana. Siinä niin, missä ei ole kaikki uskonnot vapaita ja kaikki niin kuin vapaita. Se on nyt vähän ehkä liian huonon maineen, koska ne periaatteet ja opetukset alun perin, mitä mä ainakin tiedän, on oikeasti hyviä. Ja mä tiedän monia hyviä, esimerkiksi saan mikä tämä tuottaa. Tämä elokuvatekijä on tämä Sean, joku mä muistan, mutta se lapsi on vapaamuurari, se on todella hyvä tyyppi. Joo, ja sitten on mäkin käynyt sen Ruusurista, se ihan mukavaa mulla on ollut aina, kun kuunnellut niitä luentoja, mitä siellä on, tai kerran käynyt siellä luennolla. Et pitää tuoda sitä toistakin puolta esillä aina, että aina on helppo niin kuin... Niistä on niin paljon salaliittoja vaan, niin siksi se on. Se voi olla, joo. Mut mua kiinnostaa tietää tuosta perussuomalaisista, koska nyt media yrittää saada... Ne on tehnyt tutkimuksia siitä, että perussuomalaispuolue on ainoa niin kuin koronarajoitusvastainen puolue. Ja mä en tiedä, haluuko perussuomalaiset sen kuvan vai ei, koska mä vaan media yrittänyt tällaista hakea, mutta mä en ole ikinä kuullut keltään perussuomalaiset jäsenet tätä, mutta koska te ette kuulu siihen puolueeseen, niin mä haluan kysyä, mikä teidän mielipide sun ja Anon, tai pelkästään sun mielipide on tästä korona-asiasta. Et ainakin tiedän, että te olette niin kuin jollain tavalla ehkä rajoituksia vastaan. No kyllä mä oon ihan Anon kannalla näissä. Että me suljetaan juuri tänään Ano jylisi siellä, että ne ravintolarajoitukset pitäisi lopettaa heti tänään. Kukaan ei kannata niistä 200 sitä. Mutta mä en niinku ymmärrä, että meillä oli täällä jakso, oliko se viime toissa sun... Kerrosin Venäjän jutusta. Joo, meillä oli täällä jakso, me soitettiin yhdelle tutulle tuonne Pietariin, niin siellä on kaikki auki. Siellä ei ole mitään rajoituksia. Sitten ne oli just edellisviikonloppu ollut 22 000 ihmisen futispelissä. 400 kilsan päässä. Mitä ihmettä, että muuttuuko se tappavammaksi tässä, kun raja yli tullaan, vai mä en niinku oikein käsitä yhtään tätä tilannetta, että mikä tämä meininki täällä on.
Nyt puhutaan sitä rokotepassista, kun 400 kilsan päässä kaikki on auki, siellä on 20 000 ihmistä kokoontuu yhteen paikkaan, kuukauden ajan vähintään ollut tämä meininki. Kyllä tässä yritetään kansaa nyt alistaa lähinnä, ainakin koronan varjolla, ja täysin tietoisesti ja tarkoituksellisesti ja tahallisesti. Mutta mitä nämä oli, että asettiko Marin eilen jonkun ansan, koska Orpo tuli ulos ja sanoi, että me tarvitaan rokotepassit? Ja sitten Kiuru tuli ulos ja sanoi, että me tarvitaan rokotepassit. Ja sitten Sanna Marin tuli ulos, että ei tarvita rokotepasseja. Että avataan, Suomen exit-strategia alkaa tässä. Miksi se yrittää viime viikolla sulkea koko maan? Ja nythän on, että huijasko se Orpo ja Kiuru, että se sanoi niille, että nyt annetaan tällainen ulostulo. Ja sitten itse tuli tietysti sieltä, joo niin, exit-strategia alkaa nyt. Se on, niin kuin, toi näytti mun mielestä ihan siltä niin kuin, tuollaiset pelaamiselta, että... Onko tällainen mahdollista? Varmaan on, mutta en tiedä tästä tapauksesta. Kyllä. Ja se oli mun mielestä niin outoa, että, niin kuin se, että kun on kuitenkin samassa puolueessa Kiuru ja sitten... Eikö se ole aika iso riski, koska kokoomushan alkoi nousta nyt kuntavaali noissa kallubeissa? Niin, mutta ehkä ne halusi just, että niin, Orpo on nyt tonttuna mennyt sinne niin kuin... Siis tästä kuulostaa, siis meillä on tämä salaliittomieli, me voidaan anteeksi tälle mitään, mutta niin kuin... Pakko ottaa kaikki asiat huomioon. Niin pitää, munkin mielestä. Ja myöskin niin kuin metafysiikassa, että jos torjutaan joku mahdollinen, niin silloin voidaan torjua jotain tärkeää. Mm. Kyllä, kyllä. Ja toi mun mielestä niin kuin media yrittää niin kuin kuohia kaikista kansalaisista sellaisia, että kaikki puhuu korrektisti. Että kyllähän me nyt tietää, että jos me mennään edes Lahteen asti tai siitäkin ylöspäin, niin se kieliasu on heti paljon rujompi ja kiroillaan ja tällaista. Niin sitten sellaisiakin vastaa niin kuin media hyökkää. Että kansanedustajan pitäisi olla jotain kuoropoikia, mitkä kävelee. Niin kuin se, nehän niin kuin kuvastaa kansaa. No tätä vastaan mä olen aina taistellut, että mä olen... taistelu poliittista korrektiutta vastaan epäkorrektilla retoriikalla. Eli venyttänyt verbaalisia seiniä niin paljon kuin pystynyt ja kehdannut, niin että se poliittinen korrektius, että ollaan kaikki niin kuin hymistellään vaan keskenämme, niin että se, siitä voitaisiin päästä eroon. No kun mä oon kaivannut täällä Suomessa sellaista, että joku menisi tuolla, niin kuin mä naurattin, että kun jos äijäkin pääsisi eduskuntaan, niin siellä vaan paukuttaa. Mutta yksi esimerkki on, mutta mun mielestä Teuvo Hakkarainen oli hyvä sellainen. Mun mielestä se hauski juttu oli se, että se meni sinne Euroopan parlamenttiin. Se oli ehkä paras asia, mitä ikinä on tehty. Siis kansan suosikki. Oikeasti tämmöisiä pitäisi nimenomaan, että siinäkin hän on kansan suosikki. Joo, kyllä. Siis se suuri kansan suosikki. Niin mun mielestä, että siis joku äänestää vaikka niin kuin joku määrä ihmisiä sut eduskuntaa, niin muiden pitäisi olla hiljaa. Tämä on nyt näiden nimenomaan ihmisten edustaja, ja vaikka se puhuisi mistä lentävistä lautasista siellä, niin se edustaa nyt niitä ihmisiä, ketkä sitä äänesti, ja sen ääni pitää kuulua yhtä paljon kuin tänne, joka puhuu jostain kukkasista ja mehiläisistä. Niin just nimenomaan. Että mitä demokratia sellainen on, että joku ulkopuolelta, kun media sanoo, että joo hei, että sä oot taa väärin tää juttu. Nyt loppu se alistelu oikeasti niin tuolle valtamedialle. Nimenomaan. Nyt loppu. Ei enää mennä niiden pillien mukaan. Se pitäisi niinku tulla nyt viestinä kaikille. Nimenomaan. Kaikille, nyt ja tulevaisuudessa ehdottomasti. Et tuo on liian kauan jatkunut toi. Niin, se on kuitenkin, ne kuvastaa sitä kansaa, niin musta tuntuu, että niin, kaikki toimittajat on Helsingissä, ja ne vaan haluaa, että kaikki on niinku helsinkiläiset. Se on... Erä niin pahasti omassa maailmassa, niin ei voi muuta sanoa. Joo, sitähän Turtiainenkin sanoi, eikö sä sanonut justiinsa, että minut on valittu. Nimenomaan. Hän on sanonut hyvin rohkeasti ja hienosti. Mun mielestä hän ei pokkuroi puhemiesneuvostolle eikä puhemiehelle. Hän on heillä töissä, vaan kansalla töissä. Mielestäni se oli nerokkaasti ja hyvin sanottu, että pitää se linja ja Anolla kyllä pitää. Mitä sille, siis joku puhuu, että joo, että nyt se pitäisi erottaa eduskunnasta, niin onko sellainen edes mahdollista? Hyvä kysymys, ei ole. Siinä pitäisi olla joku vankeustuomio tahallisesta rikoksesta. Niin no, mutta eiköhän toi valtakunnan syyttäjä keksi pienet sananvapaus rikokset no, ja vankeutta. Sitten vielä eduskunnan perustuslain mukaan pitäisi eduskunnan vielä äänestää niin, että 2/3 on sen erottamisen kannalla. Oho, no se on kyllä se iso määrä. Kyllä. Se olisi Svenaa. 2/3 olisi 130. About, yeah. 150. Niin, jo kuitenkin tämmöinen mahdollisuus on. Sitten kysytään, siinä on kyseessä jo sitten tosi niin kuin
vakava rikos. Se voi liittyä myöskin, jos on tehnyt vaalirikkomuksen, josta ei nyt välttämättä vankeutta tullut, mutta ehkä petoksella saanut sen esimerkiksi kansanedustajan paikan, ja niin silloin se on sama homma. Musta tuntuu, että enää ei saa mitään seuraamuksia edes niin kuin tuolla ylimmätkin johdot, että mikä tämä... Mua niin jotenkin naurattaa, että Ano Turtiainen tykittelee Twitteriin jonkun asiattoman kuvan. Sitten jos siinä on joku rikos, niin poliisi hoitaa se, niin kuin, jos on tämmöinen joku juttu, ja sitten sen jälkeen antaa se tuomio, joka tolleen vaan media päättää, että tämä ei jää nyt rikollinen, että potkikaa toi pihalle. Missä se vasara on? Kato, mä näytän, mitä toimittajat luulee. No, sen takia mä otin toimittajilta malli, kun ne tuomitsee aina ihmisiä. Missä se meidän tuomitsee? Joo, käy hakemaan, mitä näyttää se, millä me tuomitaan aina noi reporterit täällä. Okay. Näin. Me ollaan käytetty nämä samat aseet nyt vastaan. Meillä on täällä oma tuomioistuin. Joo, kun laitetaan pellen enää niiden tuomittajien naamaan, niin julistetaan, tiedätkö? Tässä, kato. Meillä on tuomion vasara täällä. Okay. Me tuomitaan nämä Joo, että meillä on tämä oma käden. Yli 1300 katsojaa. No niin. No niin. Jengi selvästi kiinnostaa. Perjantai-iltana vielä. Joo. Siis joo, toi on niinku jotenkin älytöntä vaan toi toiminta niinku tuolla. Ihmiset niinku ne opetetaan siihen, että niinku media on kaiken oikeuden joku tämmönen puolustaja ja hyvyyden hallitsija, ja sit ne niinku vaan ne niinku tekee tollasia törkeyksiä ihmisille, että ne niinku tuomitsee ja kertoo meille, mitä meidän pitää ajatella. Sit joku on puolustanut sitä silläkin, että no viihdelehtiä, niinku vaikka Ilta-Sanomat ja Iltalehti, että ne voi kirjoittaa mitä ne haluaa. Ja mutta sitten kun Ylekin tekee sitä. Ja... Niin, ja kun paljon nyt näitä valtamediat oli, sä sanoit itse. Niin, ei niitä ole enää mitään. Yle oli aivan törkeä silloin, kun perussuomalaiset oli nousussa aikoinaan 10 vuotta sitten. Niin se oli äärimmäisen törkeää, koko Yle oli perussuomalaisia vastaan. Mutta miten toi olisi mahdollista tollanen, että meillä on joku valtion media ja sitten se vaan vetää jotain yksipuolista linjaa? Se vaan vetää. Mutta mitä sitten, kun perussuomalaiset oli hallituksessa, miksi ne ei tehnyt tuolle mitään tuolla asialla? Tiedät, Timo Soini oli hallituksessa. Hei, mikä... Aina se Timo Soini tulee siellä. Eli se on ollut vaan sellainen joku huijari. Mua kiinnostaa tietää, mikä vuosi se oli, kun tämä Yle-vero tuli. Mä en nyt enää tarkalleen muista sitä, mutta ketkä ne puolueet oli, jotka nyt kannatti tätä Yle-veroa? Oi, en mä muista. Mä oon kannattanut vaan Ylen lakkauttamista. Ehdottanut jo sitä vuonna 2011 varmaan. Miksi ei ole semmoista lakialoitetta, että lakkautetaan Yle Vero? Eikö semmoista ole tullut vielä? Luulisi, että niinku tässä vaiheessa joku olisi älynyt. Kyllä se pitäisi lopettaa. Lopettaa tuommoinen propagandalaitos. Onko sinulta yhden kysymyksen, ennen kuin mä menen mun toiseen kysymykseen. Tämä liittyy nyt sun uskontoon. Oletko lukenut raamattua niinku tarkemmin kuin vaan lukenut? Mitä se tarkoittaa? Kyllä mä olen Raamattua lukenut aika paljonkin ja Uutta testamenttia varsinkin kyllä. Uusi testamentti. Se on kyllä mielenkiintoista Uusi testamentti, kun mä muistan, kun mä itse luin, niin Paavalihan oli tosi tärkeä saama. Sehän vaikutti niin kuin tosi hyvän tekijältä, jopa enemmän kuin Jeesus. Niin kuin, mutta se oli mielenkiintoinen hahmo, mutta se, mikä mä haluaisin kysyä sulta, on Raamatun ekat sanat. Joo. Se menee näin, että alussa oli sana, ja sana oli, mitä se meni? Alussa oli sana ja sitten jotain ja sitten se sana oli Jumala. Siinä välissä oli vielä jotain. Kyllä. Alussa oli sana ja sana. Miten se meni? Kato, tarkista se. Oota, joku pyykkäs mun muistin. Mä muistin sen vielä äsken oikeasti. Oota hetki. Kato. Koska mä en tiennyt yhtään. Sana oli Jumalan tykönä tai jotain sinne. Joo, jotain. Sana oli Jumalan luona. Joo, sana luona, oli Jumalan luona. Kyllä, ja sitten Jumalan henki liikkui vetten päällä. Mä haluan tietää, mitä tää sun mielestä tarkoittaa. No se liittyy siihen, mistä justiin keskusteltiin, että Jumalan kolminaisuuteen. Jumala ja sana, joka on Uuden testamentin mukaan nimenomaan se poika, Jeesus Kristus, Jumalan sana. Ja Jumalan henkikin on vielä siinä ensimmäisissä jakeissa Raamatussa Genesiksessä, ensimmäisen Mooseksen kirjan alussa, on jo tämä kolminaisuus läsnä. Ja totta kai mehän tulkitaan sitä täältä jäljestä päin,
koko vanhaa testamenttia. Me tulkitaan sitä ikään kuin uudesta testamentin suunnasta. Se on niin kuin siellä kätkettynä, siellä vanhassa testamentissa koko tämä hieno evankeliumin kokonaisuus. Mitä mieltä sä oot noista uusista sumerit-savitauluista, mitä löydettiin? Ja sieltä löydettiin siitä eri variaatio siitä paratiisitarinasta. Ne oli kirjoitettu kauan ennen Raamattua, nämä savitaulut. Niin, uskot sä, että se on niin kuin... voiko se olla mahdollista, että se on muuttunut se, niin kuin se sana siinä vuosien varrella, vai onko nämä sitten vaan ehkä jotain väärennettyjä nämä savitaulut, vai onko sulla mitään? Niin kuin? Mä en usko sana inspiraatioon yleensäkään, että niin kuin tarkkaan, että se on niin kuin hirveän jotenkin niin kuin saneltua. Joo. Mä en usko sitä. Ja ajattelen myöskin sitä, että siellä on paljon vertauskuvallista ja myyttistä pohjaa siellä ihan näissä varhaisimmissa kirjoituksissa. Joo. Tietenkin että en mä tohon... Mutta hän voi dokumentoida samaa tapaustakin. Niin eri tavalla. Joo, eri joo, Uudessa testamentissakin eri sanoilla kirjoitettuja samoja asioita. Joo. Samoista tilanteista niin kuin eri tavallaan niin kuin eri tavalla. Se antaa vaan meille ymmärrystä siitä, että sitä ei kannata niin kuin sana inspiraation kautta lähestyä sitä tekstiä, vaan ehkä sitä voi käyttää tämmöistä ilmausta, kun ne on niin kuin henkeytetty, Jumalan henkeytettyä tekstiä. Joo. Että siinä on aistittavissa jotain, niin kuin, jotain sitä hengestä, missä ne on kirjoitettu. Ja ihmisethän ne on kirjoittanut, niin kuin kaikki kirjat on kirjoittaneet ihmiset. Tietenkin joku uskonnon mukaan voi olla, että on jotain kivitauluja tippunut yhtäkkiä, niin vaikka juutalaisuudessa ja islamissa ja mormonismissa esimerkiksi, mutta mä niihin sillä tavalla haluan ottaa kantaa. Joo. En itse usko niihin siinä mielessä niin kirjaimellisesti. Joo. Entä Et sulla on tärkeämpi se, että sä tiedät, että on korkeampi voima ja... Niin, ja... evankeliumi on yksinkertainen ja hieno asia yksinkertaisesti, että se on niin kuin sovituksen sanoma, se on lähimmäisen rakkauden sanoma, se on ikuisen elämän toivon sanoma. Eli siinä on niin kuin kolme aspektia mun mielestä, mitkä niin siinä on niin kuin päällimmäisinä siinä kokonaisuudessa. Mitä mieltä sä oot tästä nyt? Mulla tuli mieleen, kun jengit on öyhöttänyt tästä monta jaksoa nyt putkeen, että persut on valeoppositio. Niin voiko tollain pitää paikkansa ollenkaan? Vai onko tää vaan jotain salaliittoteoriaa nyt, mitä nää hokee täällä? Koska... Meillä on nyt paljon näitä salaliittoja. No, mä en henkilökohtaisesti en lähde kritisoimaan perussuomalaisia, joo, koska niin kuin mä saattaisin sanoa alussa, että mä ihan yhdyn heidän tätä puolueohjelmaansa, niin kuin olen aina ollut niin kuin sen kannalla. Ehkä se johtuu siitä, että jengi haluaa ehkä varmistuksen, koska sä oot kuitenkin, Halla-Aho on tukenut sua. Mä tiedän sen verran, että se maksoi sun kunnianloukkaussyytteistä osan siitä rahoista esimerkiksi ja jotain muitakin juttuja. Niin, tai se oli se kiihottaminen kanssa. Joo, kiihottaminen 25 kanssa. Päiväsakkaa tuli. Joo, saatiin yli 1200, joku 1200. Joo, niin jo 1400 taas sitten tuli. Joo. No sille niin, on. Siinä kuulitte Persu Insider. Ei ole paleoppositio. Niin, mutta se on hyvä katsoa, jos jollakin on epäilyksiä, niin totta kai se olisi hyvä, että saisi niin, jonkinlaista nyt on vastausta. Hyvä, me saatiin hyvä vastaus, hyvä kun vastaus. Sä oot ollut Persuissa, niin tietää nyt, varsinkin, että Halla-Aho niin, on erilainen. Me ei olla itsekin kuntavaalien ehdokkaita. Niin, me ollaan Persuissa. Joo, kyllä. Joo. Katsojat äänesti meille puolueen. Joo, niin mä katsoin, että se on aika makea juttu, ja sitten olette luvannut vielä, että kuunnella sitä nimenomaan sitä suoraan. Mä lupasin, että mä luen vaikka mitä ne haluaa, vaan mä luen siellä kaupunginvaltuustossa. Kyllä. Uudenlainen formaatti. Joo, se on nimenomaan. Äänijake 75 euroa. Mikä on Jameksen mielestä paras 10 käskystä? No, vaikea kysymys sanoa. Kun mä en suhtaudu niinku ollenkaan niinku tästä tällä laki pohjalta koko uskon elämään, niin kai ne on kaikki ihan hyviä ihanteita. Mutta eikö se rakasta lähimmäinen niin kuin toisia periaatteessa niin kuin on itsessään aika iso laki? Itsessään, on niin ehdottomasti ja Uusi testamentti. Sehän menee kaiken alle. Kyllähän sitä varmaan Uusi testamenttikin on, että suurin niistä on. Eikö sit Jeesus itsekin taisi sanoa siellä, että suurin niistä on rakasta Jumalaa tai jotain.
mulla kun ei, muisti ei ole niin hirveän hyvä, mulla on muisti jatkeena, niin toi internetti. Mua tos kiinnostaisi enemmän seitsemän syntiä, koska se on just... Seitsemän kuolemasyntiä, katolisen kirjan niin, seitsemän kuolemasyntiä. Se on mielenkiintoista. Kaikki me ollaan syntisiä, se on juuri näin, että se, että jos joku on kristitty, niin se ei ole sen parempi ihminen yhtään. Että mä ainakin, se on, kun mennään syvälle tuonne teologiaan, niin se on huikea se kokonaisuus, jota sitten varsinkin Paavali, kun mainitsit hänet, niin hän on se oikeasti se niin kuin kristillisen opin ensimmäinen teologia ja kokoaja siellä Uudessa testamentissa. Että hän kyllä sanoikin, että kuinka syvälle hän on niin kuin perehtynyt niihin Kristuksen salaisuuksiin. Että tiesi kyllä itsekin olevansa haka näissä asioissa. Mulla jää vain hyvät vivat Paavalista siitä uudesta. Mulla jää melkein muuta. Mulla pakko kyllä kerran vielä lukea ne Paavali-jutut, niin se voi olla jotain. Mä tykkään katsoa enemmän Raamattua niin kuin kryptisella mielellä. Niin kuin puhutaan vaikka Genesis, Gene of Isis ja tällaisia juttuja. Ja mennään niin kuin tosi syvälle niihin juttuihin. Mutta ei nyt niin syvälle kuin nämä jotkut kabbalatyypit, että ne hakee jo ihan liian se on sitten omistautumis itsessään. Se on mielenkiintoinen kirja. Mä uskon, että se on syystä se on maailman myydyin kirja. Et mikä on paras paikka piilottaa salaisuuksia kuin maailman myydyimmässä kirjassa? Niin, kyllä. Miksei siellä voi olla tuommoisia kerroksia mistä. Minä en ole niihin perehtynyt yhtään, mutta... Toi mielenkiintoista kyllä tuo ideologia. Sitten mikä tämä demo, tätä mä en tiedä, mistä se tarkoittaa, se demo, mä en osaisi lausua sitä. Demogogi vai mikä? Miten se on? Eikö sä viittaat siihen demagogi? Demagogi, joo. Joo, kyllä se on kätkettynä, kun puhutaan kansankiihottajista, niin se on siis demagogi. Hienompi sana. Niin mä viittaan sillä itseironisesti siihen, että mä olen... Mistä se sana on tullut? Tää on tosi demagogi. Kyllä, joo, se on. Ja muistakaa painaa sitä like-nappia nyt, että saadaan tää trendaavi ehkä. Junnu oppi tää laini. Demagogi eli kansankiihotus on keino saavuttaa poliittista valtaa vetoamalla kansan tunteisiin, ennakkoluuloihin, pelkoihin ja odotuksiin käyttämällä voimakasta retoriikkaa ja propagandaa. Tätähän mä oon juuri käyttänyt ja tästä voi syytetä, että mä olen ollut kansankiihotus. Mutta eikö meidän hallituskin käytä tuota nyt? Pelottelee meitä, kattokaa näitä kuolemia ja kattokaa näitä kaikki kiinni. Kato mitä Wikipedia sanoo. Sitten sanoo tässä lopussa ja hyödyntämällä usein esimerkiksi nationalistista, populistista, uskonnollisia teemoja. Miksi nationalistinen on niinku laitettu tuohon. Niin, miksei se voi olla ihan turhaa, koska se voi olla mitä tahansa niin, kansan kiihottamista. Ei, mut kato, ei vaan pelkästään nationalistit voi olla tollasia. Niin, kyllä. Kattokaa demagogia Wikipediaa, kattokaa. Kato, kuka se viimeisin editoija on. Se on joku Sanna Marin käynyt kirjoittelemaan. Käykää kattomaan. Ahaa, niin prinssi Filip kuoli. Hups, väärä nappi, hups, no, mut ei sit voi mitään. Mutta joo, agigaattori on kansankiihottaja. Junnu, kysy siitä paratiisista, jota kritisoit. Hei, kysytään meidän vieralta, mitä mieltä se on siitä paratiisijutusta. Niin. Nyt, meillä on tässä. Niin, no, mutta en mä tiedä. Siis meillä oli vaan se... Mutta mehän kysyttiin jo niistä savitauluista. Mitä meidän pitää muut kysyä niistä? Niin, mutta siis paratiisista, että miksi kun se söi sitä, että mikä se niinku pointti oli siinä, koska Jumala käski, että ei saa syödä sitä omenaa. Ja se sanoi, että sinä todella kuolet, mutta sitten miksi Jumala valehteli? Kun se söi sen omenan, niin se ei kuollut. Tämä on todella mielenkiintoinen. Onko tämä filosofinen niin kuin enemmän? Tämä liittyy vapaan tahdon kysymyksiin ja se on erittäin hieno. Mä tekisin mieli pitää siitä jokinlainen luento. Se on niin huikea kokonaisuus, että onko ihmisellä vapaa tahto vai ei. Ja kenen syy oli se, että ihminen ikään kuin lankesi sen myytin mukaan? Niissä vanhoissa sumeritauluissa, niin niissä tämä on joku paratiisi, joku työleiri, missä se itse asiassa tämä jahve, niin se on jotenkin muka paha. Ja sitten tämä käärme onkin hyvä, joku ihmisten ystävä, ja se antaa niille työkaluja ja jotain tällaista. Eikö sen näin voida tulkitakin, että käärmeen pitikin, että ei muuten voisi tuntea hyvää ja pahaa. Eihän hän siinä käärme se, niin väärin sanonut, varmaankin. Miten voisi, jos ei ole mitään tietoa pahasta, niin
onko silloin vapaata tahtoakaan ja niin edelleen. Tämä on enemmän tämmöistä filosofiaa. Kenen syy, ketä voidaan syyllistää tästä kokonaisuudesta ja maailman pahuudesta? Meneekö se syyllisyys sinne ylös asti sinne jumaluuteen? Mä olen sitä paitsi sitä mieltä, että tämä nykyinen maailma on täydellinen maailma. Siinä mielessä, että täällä on taivas ja helvetti ja kaikki mitä siinä on välillä. Hyvä ja paha, kaikki mitä siinä on välillä, valkeutta ja pimeyttä. Siinä mielessä täydellinen, mutta mun mielestä tämä ei ole vielä paras mahdollinen maailma. Se täällä voisi olla semmoinen, pimeyttä. Niin, täällä on niin, se voisi olla semmoinen rakkauden valtakunta, voisi olla se. Ja tässä tulee tämä evankeliumi ja kristinuskon idea, näin lyhyesti sanottuna. Mutta mitä sä oot mieltä, kun nyt meidän Discordissa oli eilen hullut keskustelut siitä, että jengi on kyllästynyt tähän nykyhallitusmenoon ja ne haluaisi perustaa oman valtion. No. Ja nyt on voimafantasia. Ei, mutta siis mulla on se mun rikas jenkkikaveri, senkin fantasia on se, että sanoi, että hän ei enää jaksa tällaista nykyyhteiskuntaa, missä vaan pelleillään tuolla eduskunnassa, esitetään ja sitten vaan kusetetaan kansaa koko ajan vuosi toissa jälkeen. Että mitä jos, että kaikki sellaiset rikkaat ihmiset, ketkä lähtis vaan ja sitten ottais, niinku ketkä haluaa tulla messiin ja perustaisi oman valtion ja sanoisi, että täällä puhutaan vaan totta. Se vaan ei onnistu. Se pitäisi olla synnittömiä ihmisiä ja niitä ei vaan löydy. Aina tulee ongelma kuin ihmiset. No se on kyllä totta. Yksi juttu, joka on DMX on kuollut lepärauhassa. Oikeesti? Joo, mun pitää käsitellä tämän lähetyksen jälkeen tämä asia ehkä. Mutta toinen juttu, mä haluan kysyä paratiisista vielä yhden jutun, kun mä haluan mennä tähän juttuun, mitä sä sanoit tästä valtiojutusta. Mun mielestä nyt kun tämä korona-aika on, niin pystyy helposti erottamaan nyt eri ihmiset. Sä voit katsoa ne, joilla on maski ja VS, ne, joilla ei ole maski. Ne, jotka on rajoituksia vastaan, ne, jotka ei ole. Ja mä katsoin tämmöisen kuvan löytyä, että tämmöinen kuin afrikkalaiset johtajat, jotka on kuollut sen takia, ehkä ilmeisesti on yritetty yhdistää sitä, että ne on ollut rajoituksia vastaan, niin sitten täällä on laitettu, että nämä, jotka on kuollut niin kuin tässä ihan lyhyen ajan sisällä, tässä niin kuin korona-ajan sisällä, tässä on laitettu Hamed Bakayoko, John Magulfi, Aimbrose, Dalamia, Pierre Nugrunziza, hiton amerikkalaiset nimet. Pistä mulle screenshot. Tansania, Ivory Coast, Swaziland ja Burundi. Joo, mä laitan, mä käsin tää sunnuntai lähetykseen. Mutta mä mietin, että voiko se hyväkin valtion valita sillä, että missä rajat on auki, missä sit ei ole, tai missä niinku näiden sääntöjen mukaan pelataan, missä ei ole. Mutta jos nämäkin neljä valtiota, jotka ei ollut sääntöjen mukaan, yhtäkkiä johtajat on kuollut, niin onko meillä jotain esimerkki valtio, missä niinku olisi oikeasti tällä hetkellä täysin vapaata? No nyt Venäjä on nyt aukassut, mutta silleen niin kuin se olisi alusta asti ollut. Niin kuin. Että ei tarvitsisi perustaa uutta valtiota, vaan pystyisi nähdä, että joku valtio, joka ei tanssi kenenkään pillien mukaan. Jonkunlainen teokratia. Teokratia, mitä se tarkoittaa? Semmoinen, että no, esimerkiksi islamilainen teokratia, jossa on kaikki ajatellaan sen jumaluuden kautta. Aivan, niin silloin politiikka ei voisi vaikuttaa mitään. Ei mitään. Niin, no sehän oli se, kun mä Iranista itse kotoisin, niin siinähän oli se, että me haluttiin niin kuin joku uskonnon johtaa siihen, että se on sen tämä Jumalan mies, että se ei sitten tee näitä kauheaksi, mutta sitten siinä kävi vähän toisen lailla. Sehän siinä oli, tätä mun faija selitti mulle, mutta niin, että mä en tiedä. Mutta yksi juttu, mitä haluan kysyä vielä tuosta paratiisijutusta. Tähän sulla on vastaus. Tähän mä enää, tätä mulle ei ole. Et miksi niillä tuli häpeän tunne yhtäkkiä Aadamin ja Eevalla, kun niillä ei ollut vaatteita? Mistä se häpeä tuli? En tiedä. Suomalainen ei hirveästi häpeä. No se on kyllä totta. Ja saunassa ainakaan. Joo. Okei. Joo, oliko sulla? Mä kyllä keksin. Nyt mä on saanut hyviä vastauksia kyllä kaikkeen noihin, ja varsinkin noihin meidän salaliittotyyppeihin, kun mä tässä niitä varsinkin halusin kysyä. Että, mutta toi oli mukava kuulla toi, että uskot, että Halla-aho on hieno mies. Joo, ehdottomasti. Ei mulla mitään häntä vastaan. Arvostan kovasti. Joo. Niin, me ehkä ainoa se, mikä on saanut ihmisiä epäille, on se, että se käyttää maskia. Mä en tiedä, mutta kun mä yritän niin kuin ymmärtää se, että se on kuitenkin nyt ison puolueen johtaja, että ehkä jonkinlainen, mä sanon niin kuin jonkinlainen kuitenkin,
imagon säilytä, että se ei voi mennä täysin sitä, kun meillä on ollut näitäkin, jotka on ollut vähän kapinallisia noita kohtaa, että ne haluaa just sen tietyn kovan linjauksen, mutta kun sä oot noin suuri puolta, niin jotain kompromisseja mä näen, että pitää tehdä, että et pysyy siellä ylhäällä, mutta tässä voi tietenkin olla eri mieltä joku sanoo. No, mutta jos ne kaikki muut puolueet on korruptoituneet, niin mitä hyötyä sun on pysyä siellä ylhäällä sitten ja, et, niin kuin, ja mennä niiden muiden puolueiden linjojen mukaan, jotka on korruptoitunut? Niin, no sehän on, kun sä sanoi se, Arto, tämä, että tilanne näyttää siltä, että se olisi niinku perussuomalaiset pääsivät kaikki muut puolueet, ja Junes Lokka. Niin, Junes Lokka sanoi näin. Sellaista. Et uskotko siihen, että se on tällä hetkellä sillä, että se on perussuomalaiset vastaan muut puolueet? Mä vaan pelkään pahoin, että vaikka kuinka perussuomalaiset mielistelis näitä muita, niin perussuomalaisia silti pidetään niin kuin vihollisina ja kilpailijoina ja niin edelleen. Vähän niin kuin sama kuin Sverigedemokraatit Ruotsissa, että eristetään päätöksenteosta. Mun mielestä demokratiaa pitäisi kehittää niin, että valtaa annetaan sen kannatuksen mukaan. Ja sehän on vaan se, että se on mahdollista tehdä sillä tavalla, jos halua löytyy. Niin, mutta se olisi reilua. Sehän olisi mahdollista tehdä tälläkin hetkellä, mutta kun nuo hallituspuolueet pitää yhtä ja sitten ne on kavereet toimittajien kanssa. Että jos valtamedia yhtäkkiä rupeaisi haukkuu hallitusta kaikista näistä epäreiluista jutuista, niin sehän muuttuisi se käytös saman tien, mutta kun mediakin on mukana siinä pelissä, ne suojelee niitä ja ne niin ei me, siis tää on mun mielestä, mitä enemmän mä teen näitä politiikkajaksoja, niin sitä enemmän mä haluan lopettaa nää, kun mä päädyn aina siihen, että siellä on korruptiota, niin kun mut on kasvatettu tällaisessa maassa, missä kaikki on hyvin ja vähiten korruptio ja aina mä koulussa päädyn siihen. Yhteiskuntaoppilainen. Joo, valtiovalta Suomessa kuuluu kansanedustajan valtiopäivillä kokoontunut edustajan. Niin aina se peturi pysähtyy sinne korruptiopysäkille jokaisen tällaisen jakson lopussa. Mä en jaksa oikeasti. Mitä me voidaan tehdä, että tämä muuttuu tämä järjestelmä? Niin sä oot sisäpiiriläinen, sä tiedät, sä oot kokemus. Pystytäänkö me haastaa näitä päättäjiä oikeuteen vaikka maanpetoksesta? Voiko kansalainen tehdä haasteen? Mä en nyt muista tarkkaan sitä juridiikkaa, mutta kyllähän siis vihjailtuhan on jo tämmöisistä toimenpiteistä, että kun kysymyksessä tuntuu olevan selkeästi maanpetos tässä näissä prosesseissa ollut, ja Anokin on vihjaillut siellä ihan niin kuin niissä puheenvuoroissaan. Mutta miksi PV ei sitten tee mitään? Niillähän on kaikki signaalitiedustelut, ne valvoo kaikkea, mihin nuo poliitikot soittaa, ja niin miksi ne ei voi tehdä armeija kattoa, että jaahan mihin Sanna Marin on viimeisen kuukauden aikana soitellut, mitä kenen kanssa on viestellyt, onko täällä tullut jotain käskyä, jos on, niin sehän pitäisi olla saman tien sotilasvallankaappaus, mutta eihän ne ole, meillä on ollut täällä kenraalillakin pellenenä täällä, kun se tee mitään. Okei. No, mun mielestä Myanmaris oli, vaikka se nyt on Myanmaris, on enemmän sotilasmeininki, mutta siellähän paljastui jotain vaalivilppiä, niin siellähän tuli saman tien hallitus, eikö toi armeija ja otti vallan, ja että nyt tutkitaan kaikki. Ja sitten, jos mitään niin kuin ei löydy, niin sittenhän se pitää antaa takaisin se valta. Et mä en ymmärrä, että miksi tollaista väliintuloa ei voi edes tulla, tai alkaa näyttää niin räikeältä tämä meininki tuolla eduskunnassa. Et mitä täällä tapahtuu? Et miksi me noudatetaan täysin samoja juttuja kuin kaikki muutkin maat? Et onhan meidän hallituksen pakko ottaa ulkoa päin ohjeet. Niin miten, mutta jos se tulee Euroopan unionista, niin onko se sitten, lasketaanko se sitten? No mutta onko niillä joku ultimaattinen päätäntävalta meidän hallituksesta? Vai? En tiedä, nyt mennään niin syvälle, että mulla riittää, ei riitä paukut. Paukut. Tarvitaan, kello on joku isompi salausleveli tänne. Mikä se oli se, että joku EUn se niin johtaja, jossa on valittu demokraattisesti, että jotkut maat on vaan laittanut sen sinne, näin jotain tällaista mä oon kuullut. Niin, siis joku komissio otti presidentti jälkeen. Ei siellä mitään tämmöisiä ole. No niin, Pertti on nyt presidentti viisi. Joku kysyi, mihin sun letti on kadonnut? Sitä ei ollut pitkään aikaa, että mä vaihtelu virkistää. Okei, se oli kyllä kova. Mun tulee mieleen jotkut krishnamunkit, niilläkin on kanssa tässä. Se oli merkki jostain, mä en muista mikä, mutta sulla oli vain tyylin takia. Tyyli, joo. Vaihtelu virkistää. Mutta mä haluan kysyä tuosta, kun ennen lähetystä me puhuttiin vähän jatsista tai sun musiikkiurasta, koska sulla on nytkin tässä näin tämmöinen jats-solmio. Niin mikä tämä sun musiikkiura on? Ja niinku, koska sanoit, että sun nimi alun perin James ei ole sun alkuperäinen nimi, vaan se on sun taiteilijanimi. Niin. Oho, joo. Joo, näin on.
Näin on, mä muutin sen joskus aikoinaan, no hyvin, hyvin pähkinäkuoressa aikoinaan musiikkia kuuntelin, jonkun tykkäsin toisella kymmenellä. Se, vuonna 73 tuli ilmestyi tämä Roadrunner Hurricanes Rock, tuli silloin kuvioihin. Sitten noin 15-16-vuotiaana tuli sitten Rock Jats. Sitten vähän siitä eteenpäin, musiikkimausta siis puhutaan, tuli sitten niin kuin syvempi jats, ja se on sitten pysynyt semmoisena päämusiikkimakuna mulla ihan koko aika, että mä en tiedä mitään hienompaa kuin korkeatasoinen jats. Tosin näistä viime aikoina on myöskin klassinen musiikki kiinnostanut paljon ja kuunnellut, mutta se on niin kuin se varsinainen musiikkimaku. Toki sitten taas toisaalta tykkään laadukkaasta musiikista melkeinpä mistä tahansa muustakin, mutta meillä oli joskus tosiaan niin kuin tämmöinen hengellinen gospel-bändi, joka on niin kuin jatsahtavaa hengellistä musiikkia soitti, ja tehtiin pari levyäkin aikoinaan, ja mä soitan kitaraa ja pianoa. Okei, kitara ja piano, on joo, no, mun pääinstrumentit, joo, okay. Kyllä. Ja sit hetkinen, ja sit sä oot vielä maisteri. Niin, no nyt vanhoilla päivillä. Niin, mä naurattaa, että kun lehtijuttuja aina susta oli, niin niistä saa saman kuvan kuin jostain hakkaraista. Tämä on vaan kuin hullu metsäukko, mikä on tullut jostain luolasta, eikä sillä ole mitään käytöstä. No, mutta se on joka kerta se sama juttu. Sitten joka kerta ne niin kuin onkin kouluttautunut mies ja muusikko ja vaikka mitä. Joo, veturikuljetaan teologiin. Että ne on niin kuin mestareit tuossa. Niin kuin. Joo, kyllä. Mielikuvan luomisessa. Kyllä ne sitä henkilöprofiilia nimenomaan haluavatkin, ja ne on tietoisia. Toisesti haluat myöskin, niin kuin mä sanoin, viedä sitä ihmisarvoa, ettei tarvitsisi keskustella ihmisten, niin kuin näiden huonojen ihmisten kanssa, jotka ovat näin niin kuin, rasistisia, ja vaikka eivät ole, niin ne vaan lyövät sen leiman. Justiin se ihmis, kun viedään ihmisarvo, niin ei tarvitse keskustella. Hmm. Kaikkien kanssa pitää keskustella. Hmm. Se on niin kuin päivänselvä asia pitäisi olla. Sieltä se tuli, paina jotain. Paina keltaista. Tuossa on mestarin keppi. Mut hei, pistäkää sitä yläpeukkuu tässä vaiheessa, te tiedätte mikä homman nimi on. Jas on kyllä hapokasta, joo te tiedätte, ja hei. Mulla oli kysymykset tässä kaikki. Mä haluan kiittää sua. Kiitos tästä kirjasta. Mä tsekkaan tämän. Mä tykkään tästä kirjasta, koska tää on lyhyt ja tässä on myös kuvia, mitä mä katsoin. Ja tää on myös isolla tekstillä, että tässä pystyy niinku selkolukusta. Se on tärkeää mulle. Tämä kyllä luen. Tämä menee helposti päivässä. Okei. Okay. Mukavaa. Se käsittelee kristillistä pelastusoppia. Joo. Luetaan tämän, niin pääsen paremmin siihenkin mieleen, koska meillä on paljon kristillisiä katsojia kanssa. Mm-hmm. Ja mä yritän niinku tasapainotella, koska meillä on myös paljon näitä henkisin puolella. Varmaan ymmärrät senkin, koska ehkä jos sun vaimo kuitenkin vähän on kuitenkin siihen puolelle, vaikka se onkin silleen. Niin, totta kai. Niin sitten meillä on niinku eri vieraita. Jotkut on kiinnostunut psykiatriasta, jotkut on kiinnostunut niinku henkisyydestä. Sitten jotkut on, meillä on taas näitä kristillisiäkin vieraita. Niin tässä on niinku sekoittunut eri juttuja. Mä, niinku, mä haluan vain niinku olla kaikki yhtä ja olla sillassa. Ja mun mielestä se oli tosi hyvä, kun oli siellä mielenosoituksessa, missä se Turtiainenkin myös oli, niin näki, että siellä oli oikeasti ensimmäistä kertaa niinku kaikki oli yhdistynyt. Kyllä. Se oli Soldier of Odin, se oli joogailijat, se oli niinku ihan eri taustalla. Siellä oli punkkareitakin ja kaikkea niinku sellaisia anarkisteja. Se oli ihan käsittämätöntä, miten joku asia saisi loppujen lopuksi, sellainen huonokin asia saisi yhdistymään ihmiset tolleen. No, et mä en tiedä, mikä muu asia saanut yhdistymään tolla tavalla. Joo, ja sitä Ano Turtiainenkin on niinku painottanut juuri tätä asiaa, että siellä yhdistyi porukat kaikki laidasta laitaan. Niin. Joo, hieno asia. Niin, mutta hän väitti, että siellä oli vain 200 ihmistä. Niin. Siis ei kun jo sanottiin 400, mutta se oli ihan selvästi yli 1200. Joo, kyllä mäkin olin siellä. Joo. Ah, niin olit, joo. Mä yhdessä vaiheessa mä huomannut, että Turtiainen olisi joku, jos joku sanoi, että se on toi kamotyyppi. Mä sanoin, aah joo, mutta mä olin ihan keskittynyt omaan juttuun siinä. Ja. Mitä, onko Suomen joku mieleilmaus? Ootte sitten siellä ollenkaan vai? Joku tööttäysilmaus? Ilmeisesti on joku, mutta en ole, en itse ole. Onko Ano siellä? Ei tietääkseni. Okay, mä tiedän, se oli vieraita varmaan, kun se on se marssi, että voi joko autolla tai kuljeskelle mennä. Mä kelasin, että se voisi testaa niitä sun laitteita, vaan huomenna ehkä teet sen Leveli Newsilla tai jotain. Koki katsoa, mikä meininki, sillä on just in case. Joo, mutta sitten toisen pitää olla täällä, että meikö sä reporttaa? Joo, voidaan tehdä silleen, että voidaan vaihtaakin, mä mennään autolla, että katsoa, mitä tehdään. Joo, miettää sitä huomenna. Joo, katsotaan sitä huomenna, joo. Mutta ei mitään, hei, kiitoksia paljon. Kiitos. Mukava oli kaikille. Olla. Joo, kiitos. Oli mukava jutella ja oppia uutta ja lisää aina. Ja joo, ei ja mitään, jatketaan samaa mallia taisteluun siellä niin, ja puolustakaa meidän oikeuksia.